Me tehdään paras mahdollinen vuotesarja. Tämän pitää tavoittaa siis koko se kenttä. Niin toi olisi mahdollisuus erottaa. Se on aidosti mun mielestä tuo käytettävyyttä vähän on. Lisää. Niin no. Kun mä join sen, niin mulle tuli ensimmäisenä mieleen, että mulla on nestemäistä karkkia suussa. Ja tossahan on hyrskettä aika paljon. On. Ja kun sitä mä just sanon, että nää on vaikea sanoa. Niin on. Ja luontaiset värit ja arvot. Okei. Nyt on podcastin numero 07. Niin me viimeksi arvottiin. Arvottiin. Kyllä se osui sellaiset kolmen niin kuin seulalla ihan oikeeseen. Mutta niin olisi niitä viisi tehty siellä mennessä. Todennäköisesti se osuu oikeaan melko suuri. Mutta ei se hetkinen, nyt ollaan jo, eletään kevään Kultsan Fitness Classicin jälkeistä aikaa. Eli mehän oltiin siellä itse asiassa 3 päivää molemmat. Joo, siihen meni vähän. Perjantaista sunnuntaihin. Ja se mikä siinä on hassu silleen, mähän laitoin jonkun yölogin tyngänkin siitä ihan tyhjän päiväisen. Joo. Silleen, mutta se oli mulle ehkä yllättävää, että vaikka mehän roudattiin ihan niin kuin satoja kiloja tavaraa vähän paikasta toiseen siellä perjantaina ja rakennettiin sitä messuosastoa Joo. monta tuntia siellä, mikä on fyysisesti huomattavasti kuluttavampaa. Joo. Mutta se oli mun mielestä paljon helpompaa hommaa kuin niin kuin helpompaa ylipäätänsä, nohevampaa hommaa kuin sitten se varsinainen paikallaan seisoskelu siellä messuosastolla. Et se, mä en tiedä, sulle ei ollut niin rankkaa siinä, mutta mulla on joku sellainen, mä oon tosi huono seisomaan paikallani monta tuntia. Mä en niistä, paitsi mä inhoan tavaroiden kantamista paikasta toiseen. Ai joo, mua se ei haittaa niin pahasti. Mä oon niinku, sit mut kannattaa just pyytää muuttoavuksi. Sluipaleja, kannan lusikoita ja haarukoita yksi kerrallaan siellä. Joo. Siis joku asia on mulle vastenmielisten tavaroiden roudaaminen ja kantaminen, se on niinku, mä en voi sietää sitä. Se on jännä, koska mulla se oli taas niin päin, että just joku tollanen, että vaikka joutuu roudaa paljon tavaraa, niin sitten mä otan sen vähän sellaisena pienenä liikuntana. Silleen, että mua se ei haittaa ja se on huomattavasti, sanoisinko, luontevampaa. Mutta taas sitten, ja mä en väsy siinä fyysisesti yhtä helposti kuin siinä. Et sitten mä olin siellä seisoskelemassa siellä osastolla lauantaina ja sunnuntaina, niin jalat ihan tohjona. Tuo on hyvä tietää nyt, että sitten jos joskus muuttaa, niin kenet pyytää. joo, ei. Se on niinku Se on niinku veemäisin ikinä kaverit pyytää, tuutko auttaa muuta, sit sä et kehtaa niinku kieltäytyä, sit silleen, että ei, soittakaa Niemelle. Mä muistan, että meillä on Isomaha. Olen ollut sinuakin muuttamassa. Kyllä, oot joo. Isomaha on ollut mua jeesaamassa, mä oon ollut sitä jeesaamassa, silleen me ollaan päittäin tehty se muutaman kerran ja sitten jossain kohtaa sovittiin, että no niin nyt ei enää, että nyt jatkossa sitten muuttofirma. Se on joku pari kolmesta, pari sataa, se on oikeasti, kyllähän se on sellainen. Se on eikö, arvoinen raha maksaa. Niin eikö sieltä kuitenkin, sä saat sieltä niin kuin lisäpalveluna tai osapalveluna sen, että sieltä tulee ne muuttolaatikot etukäteen, joo. mitkä sä täytät, sitten pinoot ne. Joo. Ja sen jälkeen se on hyvin noheva prosessi se muutto. Tässä tuli nyt niinku ihan ilmainen mainos muuttopalvelu, firmasta riippumatta. Joo, tuossa mainittiin kyllä yrityskin, mutta niinku ei siitä sen enempää. Joo. Niemi voi lähettää meille jotain projekkaa. Ei ole kytkyjä. Ei. Mutta ei, siellä tuli seisoskeltua ja se mikä on pakko kuitenkin eritellä, niin on, että sehän on tosi mukavaa kuitenkin sitten se messu touhu, kun pääsee juttelemaan ihmisten kanssa ja sieltä tulee paljon niin kuin joko vanhoja tuttuja tai sanotaan uusia tuttuja tolleen noin. Mutta se ei ole kaikille mukavaa. Monelle, joka kuunteli sua, se ei ollut mukavaa. Mun on pakko sanoa tämä, kun sä pidit... Ei, mä pidän aina luentoa. Pidit semmoista jäätävää papatusluentoa jollekin naispuoliselle henkilölle, joka ei olisi niin kuin sillä tasolla, että ihan hirveän selkeä on proteiini- ja hiilihydraatin lähteen ero, niin siitä ei mene uudesta explodista. Niin mä katson, jos olet nainen katsomaan silleen, että edessä pystyy huulilta lukemaan, niin kuin, että auta.
Auta. Mikrofraktio, ja toinen niin kuin meni sanassa proteiini kohdalla on ihan pepelikkö, että mistä tässä puhutaan. Siinä oli esimerkkinä tämmöinen, meillä oli tosiaan tämä muscle series siellä, mistä mä nyt tietysti niin kuin intoilin ihan huolella. Niin siellä tuli esimerkiksi tällainen joku nainen, että hei, mähän voisin ottaa tätä teidän Explode, tämähän on tosi hyvä varmaan, kun mä vedän tosi kovaa spinningiä tai tolleen. Mä olin sanonut, että ei, tää on ihan liian hyvä siihen, että älä nyt siihen ota. Että niin kuin, että juo jotain halpaa urheilujuomaa, jossa spinningiä vedät. Kun mä en, tiedätkö, mä en... Sä oot tyhmästä ajattelet. Ei, vaan mun mielestä se on liian hyvä tuote tollaiseen. Ei voi on. Hyvä. Se on liian hyvä tuote siihen. Väitätkö, että tollaisessa jossain niin kuin spinningissä, mikä on aerobista liikuntaa, joo, niin... Siis tää tuotesarja Muscle Series on nimensä mukaisesti... Nyt sä sotket rahan tähän. Häh? Sä sotket rahan. Totta kai mä lausun. Mä en. Niin. Me puhutaan tuotteesta. Mä käyttäisin sitä. No joo, sä niin saat saman aivan hyödyn vähintään kuin halvemmasta niin urheilujuomasta, mutta... Precis. Mutta kun mulla on vähän sellainen, mä aina mietin sitä myös sen loppukäyttäjän näkökulmasta. No niin, mä mietin, mäkin, että mitä niin, mä... Minäkin, niin, mutta kun loppukäyttäjän näkökulmassa on myös se, että paljon et sä voit tietää, maksamaan. Onko sulla 260 miljoonaa euroa tilillä? No en voi tietää, niin. joo. No, ehkä se on joku koneen perijätäri, joka siinä just ei hirveästi enää kauheasti kiinnosta, että mihin se laittaa. Niin sitten, ja sitten yksi merkittävä tekijä on tuossa, että uudessa tuotesarjassa on se maku. Se on käyttökokemuksen kannalta niin miellyttävä, varsinkin tuollaiselle pörsspinnalle. Ajalle, niin se voi olla ihan senkin takia valita sen. Niin... No voi olla, se on kyllä. Mielestäni mä sen valkkaan, kun se fanlightin maltosotkun. Ei, mutta tiedätkö, joku vaikka, mä sanoin, että otan meiltä vaikka Fuuli. Mm-hmm. Eli Fuuli on mun mielestä hyvä makunen, se on kuitenkin tollaiseen enemmän kestävyyssuoritukseen, niin siihen se sopii todella. Se riittää todella siihen. Niin, nimenomaan, se on riittävä siihen. Mutta niin kuin mä sanoin, että mä aina suljen nostanut sen rahan pois ja sitten kun ottaa sen makuaspektin siihen, niin, musta on tullut sitten vähän kermapeppu näköjään, mutta mä tykkään nykyään kaikista tuotteista, jotka maistuu hyvältä. No joo. Se on niinku, mä huomaan itse, että mä niinku tuunailen ja laittelen niinku, tiedäksä. Ootko muuten huomannut, että kun yleisesti ottaen, kun tää meidän Explode, joo, eli se uusi hifi-intra, niin kun se on nyt viimeisimmillä, sanotaan niin high-end ainesosilla muodostettu, kuin tällä hetkellä markkinoilla voidaan tehdä, eli se tarkoittaa, että se on Pepto Pro, patentoitu hydrolysoitu kaseiini, missä on helvetin iso määrä diatiripeptidejä, joo, jotka vetää sen suoraan verenkiertoon sieltä. Että yksi koko on älyttömän pieni, niin, että on imeytyvyydeltä ihan huikea. Ja sen lisäksi siellä on patentoitu syklinen HBCD eli flusteridekstriini. Niin näissä kahdessa ainesosassa, vaikka ne on sen varsinaisen imeytymisen ja tehonsa puolesta ihan niin kuin äärimmäisen hyviä, niin niissä on se probleema yleensä, että ne saattaa vähän vaahdota. Joo. Niin mä oon tehnyt sen siihen, se on yllättävän helppo jippo, sä heität vähän EAA:ta sinne sekaan, tai BCA:kin saattaa toimia, mä en ole sitä kokeilla, mutta joo, se EAA, se laskee sen vaahdotuksen siellä. Okay. Mä heitän sen ihan vaan sellaisena tavallaan niin kuin antivaahtoajana sinne, ja totta kai ehkä vähän... Antivaahtoaja. Sä oot vedossa kyllä. Antivaahtoaja. Me pitäis laittaa sinne, että se ylimääräinen joku ainesosa silleen niin kuin EAA, ja sitten niin kuin suluissa antivaahtoaja. Niin se on kuin emulgointiaine. Emulgointiaine. Niin meillä olisi ensimmäisen antivaahtoaja. Joo, se pikkasen saattaa vaahdota, mutta niinku, kyllä se on kuitenkin niin kauan, kun mullakin treen juoma likoo siinä, niin se ehtii hyvin, niinku, hyvin laskea. Mutta sen yksi etuhan on just se, että siinä on ainoana proteiinilähteenä on kokonaisia proteiineja. Se on totta. Proteiini, että siellä ei ole niinku... Joo, en mä laita paljon sitä EAA:ta, se on niinku ihan sellainen. Se on vaan antivaahtoja. Kyllä. Antiformation, vai mikä kyllä, se on? Kyllä, tää olisi antiformation, kyllä. AFA. AFA. Mitä teidän tuotteessa on AFA:na? Joo, silleen, no, meillä on GDA:na tätä, ja siellä on kadeliuutetta, ja joo, silleen, mutta sitten AFA:na on tuota EAA:ta. Ja sitten se on hauska katsoa, kun toinen kuuntelee se AFA. Sitten se ei hajuakaan, mutta se ei kehtaa myöntää sitä. Ai, teillä on sitä apa. Sehän onkin hyvä. Se on tosi, tosi kekseliästi laitettu sinne, että aika hyvä. Ei helppo. Itse asiassa oli muutama sellainenkin keskustelu silloin viikonloppuna, mutta kato, kun mulla on joo, mä myönnän tuon, mulla on vähän tuolla... Mulla on vähän tää ongelma, että mä puhun aina sillä tietyllä korkeudella. Mutta ei se ole sun ongelma, se on sun ongelma, joka kuuntelee. Se on vähän. Se ei ole sinun ongelma. Ei, mähän selitän siellä vittu äänikäheenä ihan innoissani sitä. Mä tiedän. Mä oon ollut sun kanssa usein samassa hotellihuoneessa montakin vuorokautta. Mä tiedän kyllä vallan mainiosti. Ei helvetti, jos ei olisi torstai, niin voisi sanoa, että perjantai illan käkinä. Ei voi mitään.
Mutta siis tosissaan, hei, kun mentiin tämmöisen Hönölö Aasisillan kautta, niin meillä on tosissaan tuo uusi tuotesarja nytten. Se on oikeasti synnytetty. Sitä hierottiin kauan. Puolitoista vuotta ja niin kun siinä on moni henkilö ollut ottamassa osaa se suunnittelu, mutta se mikä siinä on hienoa, niin sinne niin kun esimerkiksi meidän kädenjälki näkyy siinä tosi vahvasti. Mm-hmm. Ne puhuu meissä tällä hetkellä niin kuin fastin urheilijoiden, sellaisten urheilijoiden, joilla on niin kuin näkemystä ja halu ollut niin kuin olla kehittämässä. Et sillä teemalla lähdettiin, että kehitetään paras mahdollinen niin kuin lihaskuntoharjoittelutuotesarja. Joo, siis sehän oli nimenomaan niin, että aluksi oli vähän sellainen niin kuin rajoittamaton tavoite siinä mielessä, että minkälainen olisi nyt, jos oikeasti kovaa treenaavat, aika korkealla tasolla kilpailevat, no mä nyt kilpailen vähän alemmalla tasolla, mutta täällä on niinku ollut myös teitä pro-tason ihmisiä, niin et jos saisi kehittää sellaisen paperille sellaisen tuotteen vapaasti, mikä olisi niinku paras mahdollinen latari ja paras mahdollinen treenijuoma ja paras mahdollinen palkka, niin mitä siihen iskettäisiin? Siinä vaiheessa alkaa niinku mopo lähteä käsistä ja siellä on kaikki mahdolliset ainesosat. Ja sitten kun sitä eka draftia jossain vaiheessa oli paperilla, niin eikö se ollut silleen, että joo, tämä on aika hyvä varma, mutta tämä maksaa joku satasen purkki. Joo, se oli. Ja sitten toisaalta me jouduttiin miettimään sitä nyt aidosti. Se on hauska, meidän näkemykset oli tosi yhtenäisiä laturissa sen suhteen, että minkä tyylistä me ollaan hakemassa. Että mullahan on aina ollut, ja mä tiedän, että sullakin se sama näkemys, että esimerkiksi treenin laturissa primäärinen funktio ei ole olla pärinäpulsteri. Joo, ei mikään pirilatari. Koska hei oikeasti, että jos sä et ilman pirilataria jaksa treenaa, niin mene nukkuu. Niinpä. Me lepää. Se on niin kuin väärä hetki mennä salille silloin. Mm-hmm. Mutta tavallaan, että siellä tulisi isolla pitoisuuksilla kaikkia semmoisia komponentteja, jotka tuo niin kuin esimerkiksi pitkässä juoksussa lisää tehoja treeniin. Jep. Ja tavallaan me yrittiin niin kuin maksimoida niiden komponenttien niin kuin pitoisuudet, määrät sekä synergiaedut siinä niin kuin juomassa. Että se, on niin kuin, että se oli hauska, me niin samaa kieltä tavallaan kaikki puhuttiin tuossa, että siellä ei kukaan ehdotellut, että läimitäisi tota ja tota, että pörisee seuraavat puolitoista tuntia, koska ei, se on väärä suhtautuminen mun mielestä niin kuin latariin. Tai se on sellainen hyvin lyhyt näköinen mun mielestä. Niin, se on se, että kun on ollut markkinoilla mun mielestä jopa kaikkein räikeimpänä esimerkkinä oli ehkä se Jack D alunperin joskus aikanaan, mikä sitten kiellettiin, koska se nyt oli sisässä niinku... Ai nyt puhutaan siis Jack 3D:stä. Niin, mikä on Jacked käytännössä. Sä et ymmärtänyt tätä vitsiä, kun kukaan ei välttämättä tiennyt, ne puhuu Jack 3D:stä. Ai niin, mä voin sanoa Jack D. En ymmärtänyt, Raamat on lukenut, että se oli Jack 3D. Niin oli muuten, joo, jengi. Mä ihmettelin, mikä helvetin Jack 3D. Joo. Mä muistan tämän keissin silloin, kun se kiellettiin. Joo. Mä olin silloin Mayors ry:n aloittaessa toimintaansa vuonna 2010 vai 2011, mä en muista kumpi vuosi se oli, niin me talkoovoimin pyöritettiin sitä Mayorsin respassa olevaa kauppaa. Mä olin siellä aina pari tuntia viikossa istumassa, niin se oli just joku 2 päivää aiemmin ilmoitettu, että tämä kielletään Suomessa. Ja meillä oli sitä hyllyssä. Niin yhtäkkiä sen 2 tunnin vuoron aikana, kun mä istun siellä, niin sinne tulee joku 5-6 ihan uutta naamaa. Kaikki on se, onks teillä Jack D vielä hyllyssä? Mä ostan heti 5 purkkiä. Silleen niin kuin, niin huvittavaa. Mut se, siis siinähän oli sellainen sukupolvi latareita, treenin latareita välissä, joissa tosi moni käytti sitä DMAa kautta geraniumhuutetta, mikä on, sehän on hassu, kun se on, jos on, se antaa niin kuin periaatteessa huumetestissä saman periaatteessa näkymän kuin, että sulla olisi jotain amfetamiinijohdannaista ollut siellä, mutta todellisuudessa se ei ole suoritusta tehostava ainesosa, vaan se on pelkästään euforinen. Eli se on enemmänkin bilehuume kuin suorituskykyä parantava ainesosa. Se on se, että siitä saa hyvän pärinän, hyvän olotilan, mutta se ei paranna sun suorituskykyä. Niin. Fyysiset suorituskykyä. Niin kuin se sama ainesosa oli niin helvetin monessa latarissa siellä, ja kaikki vaan rupesi niin kuin, että no mistä saa parhaammat pärinät ja tolleen. No, sitten tämähän johtaa siihen, että latareihin heitetään myös sellaisia ainesosia, mistä saa pelkän placebo-vaikutuksen, niin justiin, kuten se niasiini. Joo. Siis niin heitetään totta, B-vitamiinia sinne heitetään, jolla ei ole loppujen lopuksi siinä latarin yhteydessä oikeastaan mitään muuta vaikutusta kuin se antihistamiini. Tiedätkö, se iho alkaa kutisee. Iho alkaa kutisee, ja sitten kun jengi huomaa, että nyt täällä iho kutisee, vittu, että nyt tää skulaa kovaa, ja sitten siitä tulee placebo-vaikutus. Joo. Niin mehän ei edes tuossa edellisessä, jo nyt niin kuin hiljalleen vanhemmassa tuotesarjassa, siinä Pro-sarjassa, niin se shokki, niin me tehtiin enemmän siihen suuntaan, että eihän siinä ollut kuin muistaakseni 100 milligrammaa koffua per annos, että se oli enemmän just näitä fokusta antavaa ainesosia ja pumppia tehostavia, palautumista tehostavia, ja se oli sellainen, että sen takia
Mä oon tähän päivään saakka käyttänyt sitä joka fucking ikisessä NS-normitehoisessa treenissä ja mulla ei ole mitään NS-toleranssia siellä. Mä aina huomaan sen pienen tehon siitä, että pienen fokuksen lisäämisen, sarjakestävyyden paranemisen ja tollasen. Kun taas ne tyypit, jotka veteli näitä sanotaan pirilatareita, niin se on silleen, että ne on ihan krassaa sen oma adrenaliinituotanto niin, siellä niin kuin jossain viikossa, kahdessa. No, ja sitten ne etsii, mistä saisi lisää, no käy hakemaan valkoista jauhoa jostain. Niin, sitten saa lisää. Se on, joo, se on väärä tie mun mielestä lähteä tuohon. Ja muutenkin se laturin funktio niin kuin tavallaan, että kyllähän sen kovan tehokkaan treenaamisen pitää onnistua ilman pärinöitä. Sitten on just kyse, että siellä on niitä tavallaan tehoa tuovia komponentteja riittävästi. Joo, ja sellaisia, että ne fasilitoi sitä muuten hyvää treeniä. Juuri näin. Ja siitä lähtökohdasta lähdettiin rakentamaan vielä sitä, niin kuin tätä uudemman sukupolven preloadia. Joo. Mutta se ei ollut vielä tuolla messuilla, ei valitettavasti ehditty saamaan. Se tulee nyt tänä keväänä, mutta tota noin, se, on, niin kuin, se on mielenkiintoinen uutuus. Ja sitten toisaalta tuo intrajuoma on semmoinen, kun se on pelkästään niin kuin, tavallaan ne komponentit katsottu silleen, että siellä ei ole mitään turhaa, mutta ne ainesosat, mitä sinne on laitettu, niin edustaa sit sitä aivan niin. Se on niin, niin high-endi, mitä voi sen olla. Okei, se on niin kuin, että siellä on se Pepto Pro ja sitten Clusteridextrin, niin on ne peruspohjat siinä, mitkä on jo itsessänsä aika, sanotaan, ne on aika jopa kalliita ainesosia. Mutta sitten meillä on siellä hyvät määrät, esimerkiksi meillä on HMB:tä pelkästään siinä intrassa. Joo. Eikö se ollut 3 grammaa? Se oli 3 grammaa niin siinä. Eli se yksinään jo pelkästään se Explodin HMB riittää periaatteessa antamaan jo ihan hyvän sellaisen antikatabolisen vasteen, kun ihmiset treenaa äärettömän kovaa. Just sehän on siinä HMB:ssä se, se vaatii sen, että treenaat helvetin kovaa, että siitä on hyötyä. Mutta se on vielä, että me ollaan vielä laskettu se, että kun sitä samaa HMB:tä löytyy sekä latarista että palkkarasta vielä, jos on koko protokollan ottaa, niin sieltä tulee niin kuin merkittävä. Tulee. Siis niin tuossa tulee jo riittävä, mutta tulee mut niin se on se, siinä päästään määrä sinne 3-6 gramman välille, millä sillä saa niin kuin oikeastaan täydet hyödyt. Just näin. Ja sitten toinen on se, että meillä on esimerkiksi sitrulliinia, niin meillä ei ole mitään nimellistä 1 gramman annosta ei siellä, ole, vaan meillä on 3 grammaa siinä pelkässä intrassa. Ja plus sitä löytyy taas latarista. Niin, eli siinä on tulee niin kuin se sama homma, että vaikka sekin nostaa vähän sitä hintaa, niin me ei olla vaan nimellisesti laitettu, että voidaan pistää purkin kylkeen maininta, että on jotain toimivaa ainesosaa, mitä ei sitten olisikaan loppujen lopuksi riittäviä määriä, vaan nyt siellä on jo itse yksittäisessä tuotteessaan sen niin kuin toimintakynnyksen ylittävä määrä. Eli se loppujen lopuksi hinnalta, ei se kuluttaa hinnalta, saatiin, se on ihan täysin linjassa. Se saatiin niin loppujen lopuksi niin markkinoilla oleviin trendilatureihin intrajuomia ja näin poispäin. Että se ei ole niin kuin, tai jopa monelle tulee yllätyksenä, että on niinku jopa pikkasen alle sen. Mitä niin siis kun verrattavia ainesosia. Niin. Ja sitten se mun oma suosikki siinä, ja sitä mä en ole hirveän monessa muussa tuotteessa vastaavassa nähnyt, oli tämä LCLT. Niin joo. Eli se karnitiinitartraatti. Ja tässä on sellainen pikku story taustalla, että karnitiini yksinään, sehän on ikivanha tällainen, mitä jengi on juonut, varsinkin naiset lipittänyt aina jotain kalorittomia, tiedätkö, karnitiinin fatburner-juomia sun muita, niin se nyt vaan on niin päin, että se ei oikein toimi, jos siellä ei ole kaloreita seassa. Niin. Eli se karnitiini kyllä toimii silloin, kun sen saa ajettua lihassoluihin, jolloin se rupeaa, ne pitoisuudet alkaa niin kuin tankkautumaan siellä, ja jossain kohtaa se johtaa siihen, että sun lihassolut pystyy ottamaan tehokkaammin energiaa rasvahapoista, jolloin sä poltat enemmän rasvaa tietysti, ja sitten sä säilytät paremmin sitä lihasvolyymia, kun glykogeeni ei polteta ihan niin voimakkaasti. Ongelma on se, että karnitiini ei hirveän tehokkaasti toimi, jos sitä ei oteta insuliinogeenisesti. Niin, eli se vaatii sen, että sulla on verenkierrossa insuliinia, muun muassa nopeiden hiilarien vetämisestä, jotta se voidaan ajaa sinne lihassoluihin. Niin sen takiahan se kaikkein optimaalisin tilanne ajaa se lihassoluihin on treenin aikana, jolloin sulla tulee lihassupistuksia, jotka avaa ne lihassolut sille insuliinin vaikutukselle, ja sitten sulla on nopeata hiilaria, kuten meidän klusteridextriiniä sisältävä intrajuoma, ja siellä meillä on 2 grammaa sitä LCLT:tä. Ja se on kanssa, niin kuin, että se ei ole halpa ainesosa. Mä oon viimeiset 2-3 vuotta mä oon käyttänyt omaa rahaa siihen, koska meillä ei ollut Fastin tuotevalikoimissa erikseen LCLT:tä. Mä oon tilannut itse sitä omalla rahalla bulkkina, ja sitten sekoittanut sitä intrajuomaan, mutta nyt me saatiin se vihdoin viimein tähän meidän omaan tuotteeseen, niin se on paljon kätevämpi, ei tarvitse enää sekoitella noita. Ja et se on niin kuin tosi viimeisen päälle tehty, mutta kyllä toi on ollut, se on ollut tosi mielenkiintoinen, kiva, pitkä projekti ja niin kuin silleen hyvä mieli, että se on niin kuin, siinä saatiin kaikki tavallaan se, mitä me lähdettiin hakemaan, niin
yhteen pakettiin kasaan. Koko se tuotelinja, latari, treenijoma, introjoma, palkkari. Sitten siihen nyt boomi shotti uudistettiin samalla, mutta just se, että ne on vielä niin kuin hintakilpailukykyisiä, että se on niin kuin, ja sisältö on niin kuin vimpan päälle, niin ei voi kuin olla silleen tyytyväinen. Mä odotan innolla, että pääsee itse kunnolla käyttää niitä. Mä oon ne testijärät vetänyt tuolla noin, mutta se on niin kuin, se on niin saamari hyvän makunen vielä, niin sitä on kiva niin kuin lipittää siinä. Tosiaan messujen jälkeen niin mäkin oon päässyt vetelemään ihan autenttiset purkista niin kuin treenijuomana. Ja on kyllä, se, siis huomasin jalkatreenissä sen, että kyllä siinä on ero jopa siihen Vitargo EA-yhdistelmään. Että Vitargo EA-yhdistelmä riittää mulla kaikissa muissa treeneissä, paitsi sellaisessa kovatempoisessa jalkatreenissä. Niin siinä se alkaa vähän tuntua ehkä isoina määrinä vatsan pohjalla sekin. Toi ei tuntunut, toi Clusteridextriinin PeptoPro-yhdistelmä. Siis mähän ajoin sen yhdessä siis jalkareenissa ihan siis todella vahvalla liuoksella läpi. Mm. Että mä löin niitä pusseja. Paljonko se oli? Joo, mä löin sitä itse asiassa kuusinkertaisen lannoksen. Sinä laitoin niin vähän vettä sinne, että se on semmoista, että löi pillin pystyyn, niin siinä oli. Se oli smoothie. Joo, smoothie. Exploit smoothie. Ei ollut mitään ongelmia möytymisen kanssa. Ei pienintäkään. Että se on niin kuin kyllä, täytyy sanoa, että on kyllä. On tosi tyytyväisiä ollaan tuohon noin niin tälleen käyttäjän näkökulmasta. Joo, totta kai, ja siihen siinä pyrittiinkin. Että se on niin kuin high-end podaustreeniin niin paras mahdollinen, mitä voidaan silleen tässä kohtaa tehdä. Kyllä. Niin. Oli meillä ihan oikea aihekin hei tähän podcastiin, eikö ollut? Oli meillä joku, mutta hei, sellainen mikä oli pakko vaan. Mietin messuista meinaa puhumaan siitä, niin jääti jo. Toiseen sitten tuli joku naurukohtaus väliin. Niin tuli joo. Ei, mutta se, mä tuossa just äsken kuuntelin. Oletko se Roganin podcasti ollenkaan? En mä kuuntele ikinä mitään podcastia, eikä varmaan niin meijä. Ei, tätä ei kannata kenenkään kuunnella. Mutta se Roganilla on mielenkiintoinen. Mä just kuuntelin tuossa, on äärimmäisen hyvä niin kuin unesta. Skodeblen, niitä tulee välillä kuunneltua. Mä en enää niitä Skodeblen kautta, kun silloin se, että se teki aiemmin niitä ihan niin kuin oikeasti podcasteina. Se jossain vaiheessa se siirtyi siihen, että ne on vaan niitä sen omia paasauksia, Breakfast with the Coach-juttuja. Se oli aiemmin, kun ne oli varsinaisia podcasteja, mitkä nauhoitettiin erikseen, niin niissä oli enemmän ehkä sellaista struktuuria ja tuollaista. Nythän se on vaan sitä, että se vaan paasaa siellä, että kuinka hän tietää kaiken ja kukaan muu ei tiedä mitään. Mikä se saitto on? Se oli ihan hauskaa se Rippet Sculpted Physique. Smarter Sculpted Physique. Se on se, joo. Siis siellä on hyvä juttu on ja edelleenkin Skodebeli on sellainen, että mullahan on varmaan 2/3 sen kirjoista ja kaikista tuollaisista. Se on ehkä yksittäisistä tuollaisista industry guruista ja valmentajista ja tällaisista, joilta mä oon eniten niin kuin ottanut juttuja. Mutta sitten mulla on vähän ehkä niin kuin tolleen viime vuosina alkanut tulla sellainen fiilis, että siellä on sellainen cranky old man asennoituminen kaikkeen muuhun kuin mitä hän on niin kuin paasannut. Et silläkin on vähän sellaista omaa lieveilmiötä siitä, että se on liian vähän sellainen oma tiiätsä, norsun luutorninsa siellä. Ehkä hän on vaan turhautunut kaikkea tämä shittiä, mitä tässä ympärillä niin kuin näpyttelin tästä tämmöistä klemmaria, niin Utti veti jo herneet nokkaan. Eikö mä tiedä, sinne. Miten pahalta toi kuulostaa siinä. Joo. Mutta Roganin podcasti. Joo, niin siinä oli, täytyy vaan niinku ihan ohimennen mainostaa, että se oli sellainen, että se oli joku ihan alle 2-tuntinen, mikä usein Roganin podcast saattaa mennä yli 3.5 tuntia. Se oli äärimmäisen mielenkiintoinen sen takia, että siellä oli jonkun Kalifornian yliopiston tällainen neurotieteen ja psykologian professori, tällainen brittikaveri, hetkinen, mä kirjoitin sen ylös, Matthew Walker, oli siellä puhumassa niin se äärimmäisen kansantajuisesti ja selkokielisesti, niin se selitti, se on kirjoittanut tällaisen kirjan, että Why We Sleep. Okay. Niin se käsitteli pääasiassa sitä kaikkia unen vaikutuksia ja siellä oli aika yllättäviä sellaisia juttuja, että jopa se, että jäi muistiin tällainen. Siellä on paljon uusia juttuja, niin, koska tämä on niin kuin 20 vuotta tutkinut tätä asiaa. Niin muun muassa tällainen, että kun sä oot hereillä, niin wakefulness itsessään, se että sä oot hereillä, niin se koko ajan aiheuttaa hyvin matalan tason aivovaurioita. Ja sitten kun sä nukut riittävän pitkään, sun pitää nukkua tietty määrä yössä, että sun aivot alkaa poistamaan tavallaan tekemään huoltotoimenpiteitä sille pienen tason aivovauriolle, mitä sulla on pelkästään valvomisesta sen päivän aikana syntynyt. Sen takia muun muassa kaikki Alzheimerit, dementiajutut, ne pystyttiin ennustamaan sillä, että miten vähän tai paljon ihmiset nukkuu elämänsä aikana. Okay.
Se oli aika jännä. Kyllähän kaikki tietää sen, että uni on tärkeää. Niin, mä varsinkin, joo. Se on mulle ollut sellainen tosi iso juttu, että ehkä niin kuin kriittisimmillään mä oon sen unen merkityksen havainnut vuosikausia sitten kisadieteillä. Hmm. Et kun mä pystyn niin kuin jopa aika äärimmäistä nälkää ja väsymystä muuten sietämään, mutta siinä kohtaa, jos multa viedään yöunet pois, joo. Niin sitten mulla jotenkin kroppa vaan ei enää toimi, se rasvanpoltto ei toimi, mä en pysty ajattelemaan, mä oon niin paskana. Et sen takia mä oon viimeiset kymmenisen vuotta mä oon tosi paljon yrittänyt optimoida sitä, että miten hyvin mä saan nukuttua. Kaikki unihygieniajutut ja tällaiset, kaikki mahdolliset pikku ehkä lisäravinnekikkailut, kaikki mitä sä voit illalla ottaa, miten sä syöt. Esimerkiksi se hiilariajoitus sinne iltaan, niin se on ollut ihan ehdottomasti pääasiassa sen niin kuin unen saaminen, unen laadun kannalta. Se, minkä takia mä lähdin sitä niin kuin vähän aikanaan kokeilemaan, kun oli vielä se yleinen ilmapiiri, että illalla ei saa syödä grammaakaan hiilaria tai sä teet väärin. Vaikka nykyisin tiedetään, että se itse asiassa on. Niin. Mutta se on sellainen, että suosittelen kyllä kuuntelemaan sellaisen 1,5 tunnin pätkän. Koska se oli aivan äärimmäisen hyvää infoa niin kansankielisessä formaatissa. Se on aika miellyttävästi se selittää sen. Niin se on sellainen lyhyt paketti. Ja sitten se oli hauska, kun se vielä selitti siinä, että lääkäreillä, ainakin jenkki, lääkiksissä. Ja niillä on koko lääkiksen aikana niillä on 2 tunnin luento unesta. Mietin nyt vähän, siis kolmasosa ihmiselämästä pitäisi olla unta. Niin lekurit jenkeissä opiskelee sitä 2 tuntia koko sen 4-5 vuoden aikana. Niin... Kai sielläkin voi erikoistua johonkin. Voi varmasti, joo. Jos jonkunnäköisiä. Mut silleen mä väittäisin, että tuollainen unihomma, kun se listaili kaikkia asioita, mihin se vaikuttaa siellä. Ja kyllähän mä oon sen itse tavallaan mieltänyt jo 10-15 vuotta sitten, että jos sä vaan nukut paremmin, niin sun koko keho toimii kokonaisvaltaisesti kaikella saralla yleensä paremmin. Se on kyllä jännä, että ennen sitä ennen, mutta samahan se on. Mä oon lääkäreiden koulutuksessa varmaan esimerkiksi ravitsemuksen osalta. Se on sama homma, yksi luento. Niin. Ei tavallaan hirveän syvällisesti perehdy tuommoisen asiaan, mikä kuitenkin liittyy semmoisen ihmisen yleiseen hyvinvointiin ja terveyteen aika oleellisestikin, että miten nukkua hyvin tai että kuinka ravita kroppaansa oikein. Mutta se on ihan totta, että sen valkoinen takki ei välttämättä takaa niin kuin ekspertiisiä tuossa, eli ei ole vartavasti sitten opiskellut sitä. Että, joo, se on eri asia. Se on se nähty näitä, että täälläkin on näitä ortopedeja, jotka... on yhtäkkiä ravitsemusalan ammattilaisia. Kansallisessa mediassa. Ei ehkä. Mennäänkö aiheeseen? Josko vihdoinkin? No ei tässä kuin 1,5 tuntia mennyt. Vajaa. Ei ole paljon. Ei, ollaan me joskus niinku ihan tuntikin jauhettu paskaa tässä alussa. Kyllä, helposti. Alle 1,5 tuntia tällä kertaa. Niin, tämä oli ihan hyvä. Kaikki mahdolliset virheet, mitä me ollaan tehty vuosien varrella, koska mä oon yrittänyt epätoivoisesti bodata yli 20 vuotta aika laihoin tuloksin. Siis sä oot huomattavasti menestyksekkäämmin yrittänyt bodata yli 10 vuotta kuitenkin. Joo. Et meillä on niin kuin molemmilla 10-20 vuotta tästä typerästä lihapäiden junttibodauksesta, kaiken näköistä päänseinään hakkaamiskokemusta. Ja tämä on vähän sellainen, kun mä rupesin niin kuin miettimään, että mitä kaikkia virheitä mä oon tehnyt. Niin se lista ja litania on niin, kuin niin loputtoman pitkä, että mun oli pakko ruveta vähän rajaamaan ehkä niitä. Ehkä se kannattaisi ottaa semmosia niin kuin virheitä, mitkä ei ole ihan ilmiselviä sellaisia. Niin, sitten semmoiset, mitkä on kokemuksen kautta tullut taas, mitä ei olisi tavallaan voinut havainnoida tai loogisesti ajatella, niin kannattaa, koska se on muutenhan se on vähän sellaista niin triviaalia. Jokaisen käy sen oppimispolkunsa läpi aina, mutta et niin kuin, et ehkä semmoiset just, että semmoiset virheet, mistä jälkeen tulee semmoinen olo, että mitä mä oon miettinyt. Niin kuin tiedätkö, kun niitäkin on, että voi, että niin kuin jos olisi nyt vähän... Siis käytännössähän sekin on ihan pakko melkein ohittaa, että mitä on tehnyt ensimmäisen 1 tai 2 treenin vuoden aikana, koska joka fucking ikinen tyyppi, joka varsinkin miespuolinen, joka menee salille, niin se on se aloittelija-aika, niin siellä tehdään ne kaikki samat virheet. Sä ei kuunnella ketään, miehet ei kuuntele ketään, ne ei ota oppia keneltäkään, ne ei todellakaan kuuntele kokeneempia. Se on silleen, mulla oli ihan sama juttu, että kyllä mä nyt vittu paremmin tiedän, kun noin 20 vuotta treenanneet. Ja sitten sä menet sinne kauheen into, tiedät, sä kasvattaa lihasta, niin vittu mähän treenaan koko kropan läpi 6 päivää viikossa. Ja sitten siellä joko tehdään, siellä on vähän eri virheitä, mitä tehdään. Et jotkut tekee sen, että mennään siihen off the deep end, että vedetään kyykkyä maastavetoa penkkiin, tiedät, sä hirveellä romulla joka fucking päivä ykkösmaksimit siellä. Tai sitten se toinen on se, että tehdään pelkkää pekdekkiä ja ristikkäistaljaa ja reisioennosta ehkä kerran 2 viikossa jotain tällaista. Mut joka tapauksessa se aloittelijan treeni, aloittelijan ruokavalio, yleensä siellä ei se ole mitään ruokavalioa.
niin se nyt on vähän sellainen, että kaikki tekee sen päin helvettiä. Ja naisilla se menee enemmän nykyisin siihen, että tehdään joka fucking liike, mennään kävellään sinne salille ne kuminauhat polvien joo. ympärillä. Ja... Mutta ehkä tämä on just semmoiset nämä alkuajan NS-virheitä, onko ne edes virheitä, vaan ne on sitä normaalia oppimisprosessia, että koska niin kun, ja se on toisaalta ihan hyödyllistä, jos miettii jonkun ravitsemuksen kannalta, se, että sä suoraan otat ohjeet jostain vastaan, että syön näin, versus se, että sä syöt ehkä vähän sinne päin, sit alat itse ottamaan asioista selvää ja opiskelemaan itse, niin sehän on myös, niin kun, se kantaa hedelmää sit tosi pitkälle tavallaan se, että sä olet omatoimisesti aktiivinen ja otat selvää, eikä ota asioita kuitenkaan sitten annettuna. Totta kai, totta kai. Ja toinen edelleen vähän palaa jopa siihen, mä mietin sitä, että kun yhtenä virheenä moni varmasti nettimaailmassa mielipiteetänsä kovasti nimimerkin takaa toitottelee vaan mullekin, että miksi mulla ei valmentaja koskaan ollut. No kun mulle se älyllinen haaste tuossa hommassa on ollut aina 50% koko homman viehättävyydestä, ja itse asiassa nyt kun mä kuuntelin aika tuoreeltaan Dorian Yatesin haastattelu, se on 3-tuntinen haastattelu, minkä John Hodgson teki, siis toinen britti, kova britti pro-bodari. Niin Yatesikin oli silleen, että hän ei niinku ymmärrä tätä nykyajan bodareiden meininkiä, että kaikilla on niinku alusta saakka joku muu, siis valmentaja, joka vaan kertoo niille suoraan, mitä tehdä, mitä syödä, mitä, siis silleen, että ne ei itse ikinä edes alusta saakka yritäkään opetella sitä hommaa. Niin se oli silleen, että se ei ymmärtänyt ollenkaan. Se puhui ihan mun kieltä siinä, kun se oli, että hänen mielestään siinä oli nimenomaan yhtenä isona haasteena, että koska se oli individual sport, niin oli se, että sun oli pakko itse ottaa selvää asioista, varsinkin vanhoina aikoina, kun ei ollut nettiä. Niin. Silleen, että Yatesihän on itse selittänyt sitä, että se kävi kirjastossa. Joo. Se joutui menemään kirjastoon lukemaan jotain fysiologian oppikirjoja, jotain tällaisia, kun ei ollut mitään nettiä vielä. Siis koko sinä aikana, kun Yates kilpaili, sehän lopetti 97. Niin se oli mun mielestä vasta 97, 98, 99, kun alkoi niin kuin edes jonkinasteisia nettifoorumeita ilmestyä, niin sen koko kilpaura niin oli pre-internet käytännössä. Se on niin tämmöisessä lajissa kuin kehonrakennus, niin se on mahdollista, kun se ei ole suorituskykylaji. Mm. Et se on vaan niin kuin tavallaan sitä, että sä opettelet löytämään niitä tavoja ravitsemuksia ja treenaamisen suhteen, mitkä tavallaan toimii. Sulle ymmärrät sen, että se ei ole stabiili olotila, vaan se tulee muuttua, jolloin se on jatkuvaa kehittämistä, kehittymistä, molempia. Mm, mm. Kehityt sekä harjoittelijana että sitten fysiikaltasi. Mm, mutta yritäisi jonkin suorituskykylajiin tehdä toi. Opettajat, että tees tuppas huipputennispelaajaksi, jolloin valmentajaa, kun sä tarvitset semmoiseen tekniseen suorittamiseen ja sen ulkopuolisen silmän. Sä tarvit ulkopuolisen silmän. Tai joo, ihan just laskemaan jotain käyriä ja juttuja, että missä asennossa se keihäs nyt pitäisi oikeasti saada niin kuin, että lähtemään siitä kädestä, tai että miten sä tukijalka nyt, että jos läväytätkö sä sen millä voimalla ja mihin kohtaan. Niin tommosin lajissa on päivä selvä, että ilman valmentajaa mä en tiedä yhtäkään huippu-urheilijaa suorituskykylajeista, mitkä on menestynyt täysin ilman valmentajaa. Joo, se on eri asia. Tässä se on mahdollista. Tässä se on mahdollista, ja mun mielestä se on nimenomaan, siinä on oma aivan ylitse pääsemätön viehätyksensä siinä, että sä teet sellaista ikuista tavallaan oppimis- ja tiedeprojektia omalla kropallasi sen treenin ravinnon suhteen. Ja Yates sanoi sitä ihan samaa, että se oli hänelle kanssa sellainen oma haasteensa. Sähän on tehnyt sitä niin kauan. Mietin vaan, että jossain näillä kilsoillahan se saattaisi sulla olla hyvinkin järkevä veto sitten ottaa tavallaan se ulkopuolinen näkemys siihen, koska eihän nyt enää ole kuitenkaan kyse siitä, että sä olisi tuota polkua käynyt läpi ja kehittänyt itse itseäsi myös niin kuin oman itsesi valmentajana ja mentoroijana. Mutta tavallaan se, että kyllä, koska se kehittyminen on niin jäätävän vaikeata nykyään. Siis se on niin kuin ihan hullun vaikeata noilla kilsoilla, mitä sullakin on. No kun niin se alkaa olla niin käytännössä niin kuin melkein, täällä olikin joku yksi kyssäri, mikä joku oli, mä luen sen kyssäri, koska se liittyy niin tähän aiheeseen. Ota vaan. Ja mä itse asiassa vastasin sille on edessä, koska mua vähän ehkä ärsyttää kysymys. Niin, tää tuli ihan, tossa noin. Juhani Vuorinen, 19 hours ago, tässä printattuna. Miksi jotkut puhuu natikkamaksimista? Minusta se on paska puhetta, että joku ei voi kehittyä, kun on X määrä treenivuosia takana. Toki kehitys hidastuu, mutta mikä väittää, että se loppuisi? Utillakin on yli 10 vuotta aikaa kehittyä, mutta jättäisin kilpailemisen hetkeksi. Mä vastasin sille hyvin pitkällisesti tässä näin, että voi kuvitella. Joo, koska tää on nyt vähän sellainen, että tästä kysymyksestä ylipäänsä näkee, että tää kaveri ei ole voinut treenata kauhean pitkään. Koska silloin, jos sä olisit treenannut vähintään 10 vuotta ja yrittänyt tosissaan kehittyä, niin sä olisit nähnyt konkreettisesti sen, miten ihmiskehon kaikki tällainen suorituskyky, kehitys,
se noudattaa eksponentiaalisesti hidastuvan kehityksen kaavaa. Mm. Eli sitä, että kun sä rupeat kehittämään jotain ominaisuutta, oli se vaikka 100 metrin pikajuoksuaika tai joku tällainen, että se miten paljon sä saat sieltä otettuja sekunteja tai kymmenyksiä tai sadasosia pois, niin sehän on kaikkein nopeinta silloin, kun sä aloitat sen pikajuoksuharjoittelun. Se on, niin kuin se on helvetin jyrkkä ylöspäin käyrä silleen, että sä pääset. Ja sitten sama homma, että jos sä rupeat bodaamaan, sä rupeat kasvattaa lihasmassaa, niin sä saat heti ekana vuonna sä voit saada 120 kiloa lihasta. Joo. Siis ihan oikeesti. Mutta sitten se hidastuu ja hidastuu ja hidastuu. Joka ikinen seuraava kilo tai siinä pikajuoksussa vaikka seuraava sadasosa pois ajasta, niin se tulee paljon hankalammin ja hitaammin. Joo. Ja sen takia se noudattaa kaikki tollainen niin kuin kehitys, sitä eksponentiaalisesti hidastuvaa käyrää, joka jossain kohtaa hiljalleen alkaa hyvin äärettömän hitaasti lähestyä sun geneettistä potentiaalia. Se on se asymptoottti siellä. Ja se on sellainen tavallaan, mitä sä et todennäköisesti sitä omaa geneettistä potentiaalia, joo sä et ikinä tule sitä absoluuttisesti saavuttamaan. Niin, mutta käytännössä kun sen plottaa vaikka sen, että... Se muuttuu niin hitaaksi. Että se on käytännössä olematonta. Se on niin kuin periaatteessa stagnaatiotila, koska sitä absoluuttista potentiaalia ei voi saavuttaa tässä lajissa ainakaan sen takia, kun se vaatisi niin monen eri lihasryhmän kehittymistä sille maksimaaliselle tasolle, millä ne voi koskaan olla, niin semmoista tilannetta ei ole. Mutta se, että sä ei hirveästi lohduta, että sä voit saada niinku vuodessa 80 grammaa pohkeeseen lisää tavaraa, niin se olisi itse asiassa aika paljon. No joo, mutta siis ymmärrätkö niin, ja kaikki muu on ennalla teoriassa eteenpäin menoa, mutta käytännössä tuommoista ei, niin kuin ei havainnoi millään. Että se, semmoinen todella hidas kehittymistahti lainausmerkeissä on käytännössä paikallaan olemista niin on, tässä lajissa. Niin on. Ja se on just se, että se mitä mä oon aina sanonut, sehän ei ole teoriassa mahdotontakaan. Joo. Ehkä jos sulla on joku asia, mitä sä et ole selkeästi hyödyntänyt, vaikka sä olisit, sanotaan, että mä oon yli 20 vuotta treenannut, ja mä oon yrittänyt mielestäni aika hyvin kääntää jokaisen kiven, mitä siellä treenin saralla ja ravinnon saralla on olemassa, niin onhan se silti mahdollista, että siellä olisi joku yksi asia, mitä mä en olekaan kokeillut, joku yksi ärsykelaji tai joku tällainen treenityyli, mitä mä en olekaan tajunnut kokeilla. Ja sitten siitä ehkä olisi sellainen, että mä voisin sillä saada vielä jonkun kilon tai kaksi seuraavan 5 vuoden aikana lisää lihasta. Mutta se käytännössä, kun mä oon nähnyt, mä oon 20 vuotta itse sitä yrittänyt, sitä omaa, että se lihasmassaa kasvattaa. Ja samaan aikaan mä oon kuitenkin coachannut monia muita samalla linjalla vetäviä pitkän linjan natikoita. Ja siellä mä oon nähnyt, puhunut muiden kanssa, mä oon ollut kavereita niiden kanssa niin pitkään. Ja kun se menee lähes, siis voisi sanoa lähes nyrkkisääntönä niin, että sen ensimmäisen 10 vuoden aikana, kun sä kovaa bodaat, niin sä saat 95-99% siitä kaikesta kiloissa mitattavasta lihasmassasta, mitä sä tulet ikinä saamaan. Ja sekin menee niin päin, että se olisi todennäköisesti, jos sulla olisi alusta saakka olisi sellainen ideaali tilanne, että sulla on valmentaja, joka oikeasti tietää, mitä se tekee, ja sä uskot, mitä se sanoo sulla, sä teet sen ohjeiden mukaan alusta saakka, niin sä pääsisit siihen sun NS, sanotaan 95-6 vuodessa sinne. Mutta kun kukaan ei tee niin, ne lyö päätä seinään alussa sen pari vuotta ihan turhaan, ja sitten siellä on välissä jaksoja, jolloin vähän kokeillaan tyhmiä systeemeitä ja tollaisia, niin sen takia se on se 10 vuotta. Mutta ihmisellä meneekin tässä usein ne näkee mun mielestä asiat niin väärin. Mä oon itse tosi pitkään niin kuin ajatellut sen kehityksen ihan eri lailla. Että kun nythän me puhutaan kilomääräisestä. Niin, me puhutaan niin kuin lihasmassan kasvusta. Mutta kun se kehittyminen tässä lajissahan on, siinä on niin paljon muuta. Ja se tapahtuu sitten silminähden tavallaan merkittävimmissä määrin. Sille ei välttämättä ole semmoista lopullista päätepistettä, että miten sä voit tässä lajissa kehittyä. Jos miettii esimerkiksi itteni kannalta, on se, että mä niin kuin, koska tässä, yritän niin kuin esimerkiksi se, että mä yritän kroppaani puskea nyt, ja se oli jo vuosia sitten, kun mä tein sen suunnitelman, että olisi jonain vuonna olisi niin kuin tavoitteena olla käytännössä kisakunnossa ympäri vuoden silti syödä merkittävästi ja hyvin isoja määriä kaloreita ja pystyy pitämään itsensä siinä tilassa, olla niin kuin silti ikään kuin kehityskaudella. Mutta se vaan vaatii sitä tavallaan, sen kropan adaptoitumista siihen tilaan, niin se tapahtuu kuitenkin, tai sä pystyt vaikuttamaan siihen hitaasti. Et ne on niinku semmoisia muutoksia, mitkä ei niinku vuodessa tai kahdessa toteutuu, mutta nythän mä oon tavallaan siinä projektissa yli puolen välin. Mutta kehittymistä tuokin on siinä, että jos tavallaan sun lihasmassa pysyy samana tai lisääntyy pikkuhiljaa sun
tavallaan perusrasvaprosentti ja se tila, minkälaisessa rasvan suhteen, niin laskee jatkuvasti. Joo, se on fysiikaltaan eteenpäin mennyt. Se kokonaisvaltaisessa, on niin, kokonaisvaltaisessa fysiikan kehittymisessä, niin ei ole, että siellä pystyy jatkuvasti saamaan aikaan merkittäviäkin muutoksia siihen. Mutta sitten jos puhutaan vaan sitä lihasmassan kasvusta, niin kyllä niin kuin sä sanoit, niin se kymppivuosi, kun on täys siinä tavoitteellista harjoittelua, niin aika... Sitä voi ehkä edelleen saada, että sitten tämä samainen tyyppi otti jonkun Jeff Albertsin niin kuin kuvan sieltä, mutta kun mä tiedän heti sen, kun Jeff Alberts on monta kertaa pistänyt sen kuvan jostain, oliko se 10 vuoden vai 8 vuoden takaa versus nyt, että nyt se on niin kuin lavalla isompi kuin koskaan, mutta se joka kerta se sanoo siinä samassa, että ei se ole oikeasti saanut niin paljon lisää lihasta tässä vanhoilla vuosilla, vaan se on oppinut diettaamaan järkevämmin, niin. Se diettaa rauhan, se vetää vuoden kisadietin. Joo. Se vetää yli 50 viikon kisadietin, se tankkailee useammin, se tekee sen rauhassa enemmän järkevämmin, jolloin sille lavalle se tulee jää. Niin, eli se on oppinut paremmaksi siinä, miten se säilyttää sen off-seasonin lihasmassan ja freshimän lookin sinne lavalle. Mutta se itsekin sanoo aina, että ehkä siinä voi olla niinku pari paunaa silleen, että se on saanut 8 vuoden aikana ihan vaan niinku oikeaa lihasta, mutta se on 900 grammaa. Sitten että se todellinen ero siinä, sanotaan tämän vuoden kisa lavapainossa, mikä siltä taisi olla joku 170 paunaa ja sitten se oli joku 155 paunaa silloin 8 vuotta sitten, niin ja se on vaan se, että se on niinku paremmin prepannut ja polttanut vähemmän mutta sellainen, että sä saisit sitä oikeeta lihasmassaa, mikä on vaikka offin huipulla tai joku tällainen, niin kyllä se alkaa kiloissa olla aika helvetin hidasta ja sitä voidaan sanoa silloin, niin kuin sä sanoit, stagnaatiotilaksi. Mutta niin kuin sanoit myös se, että mähän olen itse kanssa puhunut siitä, että sen fysiikan hiominen, niin kuin tavalla tai toisella, toi on yksi, että sä pystyt pitämään itsesi lähempänä sitä kisakuntoa tai jopa siinä hyvin hollilla. Jolloin se, että sä voit hyvin, että sä on myös kehittävällä kautta. Joo, silleen, että se kroppa tavallaan adaptoituu siihen, niin sehän on yksi tosi merkittävä, koska sitten se osaltaan mahdollistaa sen, että sä voit kisata enemmän tai useammin ja tolleen noin, se ei ole kropalle yhtä paha rasite. Ja sitten toinen on se, että kyllä siinä on, vaikka siitä ei ole mitään PubMed-tutkimuksia jostain fucking lihaserottuvuudesta. Mä haluaisin nähdä, miten sä tutkit lihaserottuvuutta oikeasti, tiedätkö, kliinisesti. Niin se, joo. Millä sä sen tutkit? Mutta totta kai evidence-based porukat on nyt silleen, paskapuhetta, ei löydy yhtään absurdia. Mutta anyway, niin se, eli tää on nyt bro science, kyllä myönnetään. Ja hyvä niin. Joo. Mä väitän, että kyllä siinä on silti esimerkiksi siinä fysiikan kivisyydessä ja yksityiskohtaisuudessa, niin kuin, että sitä saa hiottua treeni vuosillakin. Että sama tyyppi samalla lihasmassaa, mutta jos sillä on vaikka 5-6 vuotta enemmän kovaa treeniä systemaattisesti, niin se näyttää erilaiselta se lihas. Ja kaikkea tällaista, että se ei ole, että kun jengi vaan miettii vähän turhan yksioikoisesti, että jos se joka vuosi tuu 5 kiloa lisää lavapainoa, niin sä oot haaskannut vuoden. Ehkä toi toisenlainen ajatusmalli siitä fysiikan kehittämisestä, niin se tuo myös sen lohdun siihen, että tuolla on paljon asioita tehtävissä, sinäkin vaiheessa tuntuu, että se lihasmassa, tai että kehitys lihasmassan kasvussa on se ei tarvitse olla sen jälkeen semmoista, mutta sitten toisaalta se kolmas juttu tässä on ehkä se, että onko sillä loppujen lopuksi mitään merkitystä, vaikka se kehitys on pysähtynyt, kun se treenaaminen on vaan kivaa. Nimenomaan. Elikkä niin kun, mitä väliä sen loppujen lopuksi, että jos sä oot pystynyt semmoisen hyvän paketin saamaan ja se lihasmassa ei siitä juuri enää kasva, teet sä mitä tahansa, niin mitä sitten? Tämä salille on kiva mennä ja nostaa painoja. Joo. Ja sitten kun tässä päästään vielä siihenkin, että kun sä oot rakentanut, sanotaan vaikka sillä ekan 10 vuoden treenillä, vaikka SM-kilpalavan tasoisen hyvän fysiikan lihasmassa ja tollasen, niin mun mielestä jo sen SM-tasoisen kilpafysiikan tai sen lihasmassan ylläpito on itsessään se ihan hyvä sellainen saavutus ja sellainen niin kuin vuosi toiseen, vaikka sä et enää siitä pääsiskään ylemmäs. Se on ihan sama, jos joku juoksee vaikka Suomessa 10-40 satasen, niin se, että vaikka se ei enää ikinä juoksiskaan siitä, tiedätkö, yhtä kymmenestä tai 15 sadasosaa nopeammin, mutta se juoksee vaikka 5 vuotta putkeen 10-40 satasen, niin sekin on mun mielestä aika hyvä saavutus. On, hemmetin koko suoritus. Siis silleen, että se tekee siitä kautta linjan niin aika kestävän tavallaan urheilijan ja sellaisen, että se on varmaan, sillä on sellainen tietty suoritusvarmuus siinä, okei, meillä on nyt vähän muita juttuja, mitkä vaikuttaa suoritusvarmuuteen, mutta siis jos mieltää tälleen näin, että vaikka niin kuin, että ei kävisi lavalla, niin. Mutta sulla on sellainen hyvä, tiedätkö, niin kuin tosi hyvä
ja ihan niin kuin kilpatasoon verrattava fysiikka liasmassa, että ollaan, minkä sä oot ekalla 10 vuoden treenillä saanut, ja sitten sä tykkäät treenata, jolloin niin. Sä samalla ylläpidät sitä. Nimenomaan. Niin on sekin parempi kuin se, että no vittu, että mä vaan lopetan treenaamisen, kun mä en saa enää kiloakaan lisää. Joo, mä en ymmärrä tollaista ajattelumallia, että jos sä et, yhtäkkiä sä et pääsekään niin kuin, tiedätkö, vielä hyvästä niin kuin vielä pidemmälle, niin sitten sun pitäisi unohtaa koko homma. Kun jengi on mullekin silleen, miksi sä vielä jaksat treenata, kun sä et ihan kehity. Se on niin helvetin kivaa. Niin, se on siis... Plus se, että mä saan edelleen ainakin ylläpidettyä tämän niin kuin sen fysiikan. Niin, mikä on mun mielestä parempi kuin se, että mä olisin joku ihan tietysti, niin kuin, että treenaamaton ja tolleen. Joo, se on just näin. No joo, mutta se oli se valmentajan juttu, että mutta jos mennään takaisin niihin, palataan takaisin niihin virheisiin. Joo. Niin tota... Voitaisiin käydä siitä, että mikä mulla oli ehkä ensimmäistä kertaa sen ihan aloittelijavaiheen jälkeen sellainen, missä mä luulin tekeväni oikein, mutta eli se oli sellainen, että kun mä aloitin treenaamaan, joo. Niin okei, mä tein ne perusvirheet, että 6 päivää viikossa kauhean vittu 3-tuntiset treenit, koko kroppa joka kerta läpi ja joo. Sitten, mutta se minkä mä onneksi tein hyvin, niin oli, että mä söin ihan hulluna. Joo. Eli mä en tehnyt sitä ongelmaa, että mä en olisi syönyt riittävästi ja ihmetellyt, kun paino ei nousi. Sitten kun mä ensimmäistä kertaa pääsin Sörkkägymille joskus vuonna 1998 treenaamaan eka 1-2 vuoden jälkeen, niin siellä oli aika iso pino, Masolan Fitnessiä, Flexiä, vanhoja bodylehtiä, niin tarvitsi lukemaan, niin siinä alkoi mennä vähän metsään sitten sen osalta ainakin, kun katteli, että hetkinen, että eihän nämä jätkät syökkään pizzaa ja tiedätkö, leivonnaisia joka päivä, niin kuin mä söin niin kuin kaiken muun ruoan lisäksi. Jaa. Vaan näin syö jotain kanaa ja vihanneksia ja riisiä ja kananmunan valkuaisia. Mä, ajaa, tälleen pitää syödä, että kasvaa lihakset. Niin, sitten mä vedin seuraavan vuoden silleen, että vedin kaikki tiedätkö, keltuaiset vessanpöntöstä alas. Siis silleen, tiedätkö, kauheat haastosta. Ja sitten se meni siihen, että mun paino pysyi ihan samassa seuraavan vuoden ajan. Sain ehkä 2-3 kiloa hyvällä tuurilla lisää. Eli käytännössä se mun kehitys tyssäs siinä about vuodeksi ihan totaalisesti. Vajaan ravitsemuksen takia. Se oli ihan sen takia, koska mä söin liian puhtaasti, kun mä luin niitä jotain bodareiden kisadiettejä tai jotain. Ja kun nehän on vähän silleen siloteltuja ne jossain flexissä sun muualla, että niin, siellä sanotaan, että nää syö ympäri vuoden tälleen puhtaasti. Mutta todellisuudessa silloin, kun sä oot aloittelija ja sulla on tulossa vielä paljon niin kuin ihan kiloissa mitattavissa lihasta, silleen, että vaikka ekan parinkin vuoden jälkeen voi ihan hyvin vielä 5 kiloa tulla niin kuin vuodessa, niin kyllä silloin pitäisi syödä mieluummin enemmän kuin vähemmän. Se on totta, joo. Ja puhtaasti syöminen sinänsä on hyvä asia, mutta siinä on just sitten, että siinä helposti menee siihen, että se tavallaan saa olla niin kuin energiamäärällisesti niin vajeessa. Joo. Niin se ei tietenkään niin kauhean. Sä tavallaan niin kuin silloin torppaat sillä, että vaikka kuinka treenaisit innokkaasti ja kovaa ja saat sellaisessa tilanteessa, missä sulla on vielä paljon lihaskasvua odotettavissa, niin jos sä et saa niitä yli kaloreita, vaikka ne tulisikin osittain jostain vähän vähemmän puhtaasta ruoka-aineesta, niin sä et kehity. Se on totta. Se on juuri näin. Eli se oli sellainen yksi iso homma, minkä sitten mä onneksi korjasin sen, kun mä rupesin lukemaan oikeasti fiksuja kirjoja, muun muassa Stuart McRobertin Beyond Brownin seuraavana vuonna Jenkeissä, että olen sitten ai niin, että mun pitää syödä. Ja sitten taas kehitys jatkuu uudelleen. Se oli mulla sellaisia ensimmäisiä. Mitä sä muistelisit itselläsi, että olisi ollut niin kuin isompia virheitä? Käveltiin tuohon, niin yritti pähkällä. Mä varmaan silleen ei onnistunut välttyä paljon tältä virheeltä sen takia, että mä oon ollut ihan eri ikäluokkaa kuin sinä, kun mä oon aloittanut reenaa. Niin kuin me viimeksi puhuttiin. Joo. Eli se on ihan eri asia niin kuin aloittaa tiedäksä vaikka 29-vuotiaana kovaa treenaaminen kuin 19-vuotiaana. Aivan eri. Koska sä silloin joka tapauksessa tunnistat paljon paremmin niitä semmoisia ehkä loogisiakin juttuja missä kohtaa, niin miten niinku tiedätkö, vaikka tuo sama skenaario mulle olisi ollut silleen, että mä olisin syönyt puhtaasti, mä olisin syönyt vain enemmän sitten, tiedätkö, kun se on eri asia, mutta mitenköhän niitä voisi, sä tiedät itse varmaan, koska sä mua seurasit silloin. No jos mun pitäisi susta sanoa, niin sulla oli, ja se on ehkä liittyy jopa luonteen piirteeseen. No kun mä todennäköisesti olisin saman sanonut, että se ei välttämättä, mä laskin sitä semmoiseksi niin kuin tyhmäksi virheeksi, vaan se oli enemmän sellainen neuroottisuusongelma, että kun sulla oli, sä olit liian neuroottinen siitä, että sä teet kaiken just ns. Maksimaalisesti ja tolleen noin, että koska mähän tutustuin suhun silloin sulla ekalla kisadietillä. Niin oli. Ja sitten mä muistan, kun sä lähetit mulle jossain, olikohan joku
8 viikkoa ennen SM-kisaa tai jotain keskellä yötä. Mä olin hereillä silloin mun luontaisesta rytmistä johtuen. Sä olit hereillä, kun sä et vaan nukkunut. Niin se, mä muistan, kun se tuli se sähköposti ja siinä oli muutama posekuva, mitkä sä olit itse ottanut himassa. Se oli ihan säikeellä. Sitten niin pakarakutseilla ja tolleen. Mä katsoin, niin kuin, voi morjens, niin kuin, että mikä niin kuin kondis. Ja sitten sä olit aivan hermona, että sano Utti ihan rehellisesti. Et pääseekö tästä ollenkaan lavalle, että kehtaako tässä mennä? Sitten mä niinku kattelin niitä kuvia, vittu, tähän niinku, voittaa niinku noi SM-tekalla yrittämällä. Mä muistan, että mä eteisessä otin ne. Joo, ja sitten, sitten mä tein sen mokan siinä, että kun mä ajattelin silleen, että mä en voi sanoa sulle, tiedätkö, että sä näytät ihan vitun kovalta, että mä ajattelin, että sitten sä rupeat löysäilemään. Joo. Mun olisi pitänyt sanoa. Mä luulin, että sä olisit ehkä vähän sellainen tavallisempi niinku keissi, niin sitten mä sanoin, että tosi hyvällä mallillahan toi on, jotain tällaista, mutta eihän sitä koskaan niin kuin liian hyvässä kunnossa tai joku tällaisen sanoin. Joo, niin sitten sä olit ottanut sen niin päin, että sä olit melkein niin kuin saman tien lähtenyt. Paniikkinappula. Siis sä olit käytännössä ihan valmis melkein lavalle. Sä olit melkein parempi kuin silloin, kun sä menit lavalle, koska sä et ollut vielä polttanut sun viimeisiä lihaksia ja sä olit lähes yhtä kireä. Joo, se on kyllä totta. Ja se niin sulla oli se ongelma sillä ekalla dietillä ja sitten vaikka mehän sovittiin siinä, että mä niin kuin vähän katon varsinkin niiden viimeistelyjen perään ja tolleen. Ja sitten minä ja isomaha kiellettiin sua niin kuin tekemästä lisää aerobista ja jotain tollaista pudottamasta kaloreita. Joo, sitten katsottiin ne ruokavalio, me itse asiassa lisättiin sinne hiilaria jonkun verran siihen ruokavalioon. Koska sä olit jo kunnossa, sä olit jo ihan siis sä olit perhepuljelmäkin. Mutta se on annettu eri käsky, että sieltä ei saa toisaalta tiputtaa kananmunia pois. Niin silleen kun me lisättiin yhteen kohtaan ruokavalioon. Revin vittuun saat kananmunia niin ruokavaliosta. Ja sitten sä teit salaa yöllä niitä aerobisia. Tai no oikein se oli sitä sun kävelyä. Kävelyä, mutta se on niinku, kävelyä sen tekee niitä. Mut sulla oli silloin 2007 se ongelma, että sähän poltit sellaisella yli OCD, sellaisen neuroottisella, että sun oli pakko tehdä kaikki kovempaa ja mahdollisimman niinku rankasti. Joo. Mikä itseasiassa mullakin oli se ongelma, mä tein sen tietoisena kokeiluna sillä on 2008. Niin, 2008 dietillä, kun mä katsoin, että ei vittu, että kyllähän toi Vilenius silti, kato, mä tiesin, että sä teit siinä liikaa. Mä tiesin, että sä teit siinä liikaa, kun mä näin, että sä poltit lihasta siinä sitten loppujen lopuksi. Ja myöhemmin niin kuin dietin jälkeen vasta tunnustit nämä sun omat niin kuin sala niin kuin kalorivähennykset ja sala lisätreenaukset. Ja sitten sen jälkeen me tehtiin se diili, että seuraavalla dietillä niin sä et niin kuin tee ns. Rankempaan suuntaan mitään, mitä mä en hyväksy. Niin, jolloin sä vaan säilytit enemmän lihasta sitten sinne 2009. Mutta se oli hassu kata, kun mä otin siitä sen, että mä olin itse vetänyt 2006 sellaisen oman mielestäni niin kuin perusjärkevän kisadietin. Toki olisi voinut olla paljon kireempi silloin, mutta se oli vasta ensimmäisiä vuosia lajissa. Ja et se kireystavoite ei ollut kaikilla persekutseilla. Mä halusin päästä hyvään kuntoon ja siihen pääsin. Niin, sitten mä kuitenkin katoin siitä sun 2007 dietistä, että ei helvetti, että tohon treenasi ihan liikaa. Me polttiin lihasta, mutta et saatana se pääsi silti tollaiseen kuntoon. Että olisiko tossa jotain? Ja sama homma, että kyllähän Teemullakin se oli aikamoinen työvoitto silleen. Te veditti aika rankat dietit siinä ja silleen. Sitten mä katsoin siitä, että mun on pakko itse kokeilla toi sama periaate, että jos mä vaan pusken mun kroppaa ihan saatanan kovaa. Tähän väliin ja pääset parhaaseen kuntoon ikinä. 2008 viime podcastissa sanoin. Ei ollut rasvaprosentillisesti, eikä ollut lihasmassa. Paras kunto. Mutta katso, kun tämä on se mindfuck siinä. Tämä on se mindfuck siinä. Se on korni, mutta kun mä melkein tiedän, mistä johtuu, se on se, että se oli ensimmäinen kerta, kun mä tein tuollaisen ylirajun dietin. Mä olin 25V, mä olin niinku fyysisessä prime-iässäni ja tuntui, että ihan sama mitä mä sitä mun kroppaa rääkkään, niin se silti reagoi siihen positiivisesti. Joo. Ihan vasta sillä vikalla, se vika kisa sillä dietillä, niin mä huomasin, että nyt se kroppa, että se ei enää vaan vastaa mihinkään. Se oli se Tallinna. Se oli se Tallinna kisa, joo. Mutta se oli sen jälkeen, niin mulla ei enää ikinä ollut ihan yhtä sellainen, että se napakka vasta sillä kropalla mihinkään, mitä mä oon tehnyt. Että mä väitän, että siinä oli pelastavana tekijänä se, että Mä en ollut vielä kertaakaan rääkännyt mun kroppaa niin pahasti. Mä olin just fyysisessä, niin kun, tiedätkö, kaikki luontaiset testotasot ja muut oli vielä aika hyvällä mallilla.
koska mä tiedän siitä, että mä oon esimerkiksi 2011 kisadietillä, mä pääsin absoluuttisesti rasvattomampaan kuntoon, mä painoin enemmän, mulla oli enemmän lihasmassaa, mutta se kroppa ei enää reagoinut täsmälleen samoihin viimeistelyihin lähellekään samalla tavalla, ja se ei koskaan sen jälkeen reagoinut. Niin siinä on se ongelma, että et totta kai tää on niinku lyhytnäköisesti silleen ajateltuna, no tee uudelleen sama dietti, mutta kun mä oon myöhemmin päässyt rasvattomampaan kuntoon isommalla lihasmassalla, mutta kun se on se, että se kroppa ei reagoi enää siihen viimeistelyhommaan samalla tavalla, niin silloin se ei voi olla niinku se tavallaan optimitapa dietata. Koska, mut se, joo, se oli sellainen, että mä vedin niin järkkyy yli treenausta sillä mun 2008, että mähän olin ihan kroonisessa ylirasitustilassa siinä, että mä niinku öisin heräsin just siihen jalkojen tykytyssärkyyn ja tollaiseen, ja että se oli periaatteessa niinku 2 tunnin niin kuin raskasta salitreeniä päivässä, mä vedin aika lyhyillä sarjoilla vielä, kun mä ajattelin, että mä teen sitten näiden lisätykkejä muuta. Sitten molempien salitreenien päällä, niin pahimmillaan oli se 2 kovatehosta ihan verenmaku suussa, tiedätkö, 10 minuutin intervallia siellä, 2 kertaa päivässä joka päivä. Sitten sen lisäksi yöllä 1 tunnin kävely, mitä mä hoipertelin siellä, tiedätkö, siellä Ruoholahdessa ympäriinsä. Ja sitten vielä posetreeniä useampi kerta viikossa, sellainen tunnin setti siihen. Ja se oli, siis mä olin ihan paskana sen koko ajan. Mutta se oli silleen, että se kroppa jakso sen. Mutta se jakso sen yhden kerran. Se jakso sen yhden kerran, ja mä pääsin silloin ekaan kisaan, mikä oli Turku, SM ja PM. Niissä se jakso, niissä se oli silleen, että se oli vielä, että kun mä tankkasin sitten, niin se paineistui, se kroppa ei vetänyt nestettä. Mutta sitten jo sillä vikalla pätkällä. Mutta toki sen vikan pätkän sä vedit tarkoituksella, vaikka sen tankkauksen ihan ympäriksi. Niin vedin, joo. Mutta se oli, mä huomasin sen silti, että mulla oli ihan erilainen se, että se alkoi väsyä. Ja sitten sen jälkeen, vaikka mä kirjoitin totta kai ne ylös, kun ne SM ja PM tankkaukset oli niinku siihen asti niinku parhaimmat, ja tähän asti itse asiassa parhaimmat, mitkä mulla on koskaan toiminut. Jos katsoo sitä lopputulosta, niin mä yritin vetää ne samat, täsmälleen samat, tiiotsä, mä ostin samaa fucking leipää ja samaa fucking maapähkinävoita ja samaa hilloa ja kaikkea, mitä mä oon siellä tietyssä kohtaa syönyt. Ja mä vedin silloin 2011, niin ei toiminut enää, ei koskaan toiminut. Se on jännä, mä en niin oikein, jos mietin, kun sä just mut kysyit, mutta onko toi niin virhe mun kohdalla, mä en vaan ehkä olisi pystynyt. Siinä vaiheessa niin se on hirmu vaikeaa, kun on tuommoinen luonteen laatu vielä, sit, niin kuin sä sanoit, toki se on virhe olla kuuntelemaan tai niin kuin, joo, jotta ne tässä sulle ja sitten niin tekee. Koska me saatiin se ei ihan täysin optimaalisesti, koska sä olit edelleen liian etuajassa kunnossa silloin 2009 kisadietillä, sä olit joku 6-8 viikkoa ennen SM ja sä olit ihan shredded. Joo. Ja sitten yritettiin pitää sitä vielä niin kuin 10 viikkoa, se oli ihan liian pitkä, mutta silti saatiin niin päin, että sä et polttanut niitä lihaksia. Joo. Siinä ainakaan sinne niin kuin SM:iin mennessä. Et sen takia sä olit paljon isompi siellä. Et olis sä varmaan siinä vähän saanut kehitystä välissä, mutta enemmän siinä oli sitä, että säilytettiin. Paljon enemmän lihasta. Et se oli onnistunut kisakausi 2009, että siellä ei ihan sama. Silloin mä aidosti nostettiin niitä kaloreita. Mä oikeasti tein niin kuin niiden ohjeiden mukaan, sit, tai se mitä me sovittiin siinä. Mut toihan on yleisestikin. Se ei enemmän noin virheitä, vaan toi on ehkä mun heikkous. Niin se on se luonteen laatu. Se on tosi vaikea. Niin kuin, miten sitten, koska meillähän sitten treenisysteemit meni monta vuotta aika silleen, niin kuin, ei nyt ihan täysin samoina, mutta silleen, että siellä oli hyvin paljon samoja vaikutteita, niin siinähän oli sitä ihan helvetillisen, sä vedit sen vielä pidemmälle kuin minä, sä vedit sen ihan överiksi sen volyymikasvatuksen. Se oli sellainen, kun oltiin tavallaan tajuttu siinä jossain kohtaa, mä olin lueskellut enemmän siitä, ja sitten mulla itsellänikin sellainen fiilis, että kyllähän, että vaikka mä olin aloittanut joskus niillä heavy duty, mega duty, high intensity, tällaisilla matalan volyymin ja korkean intensiteetin systeemillä, ja mä en ollut ikinä saanut niillä. Siis mä alussa mä yritin tietysti jotain Yatesin 4-jakosta ja 5-jakosta, mitä lienee näitä, ja sellainen kerran viikossa lihas paskaksi, kun mä en oikeasti ikinä ole kehittynyt sellaisella treenillä. Mulla on se, että ainoastaan ne hyvät lihasryhmät, mitkä vastaa mihin tahansa treeniin, mulla se nyt oli niinku taka-akseli ja rinta. Et etureidet ja kädet ja kaikki olkapäät, niin mitään mä en ikinä saanut sellaisella monijakosella, tai oli se heavy duty, mega duty tai joku volyymi, mikä lieneekään. Sitä on kokeiltu kyllä. Totta kai se on ensimmäinen juttu, minkä sä kokeilet, kun sä rupeat lukemaan bodauslehtiä. Mä en saanut sillä kehitystä. Mutta sitten se sellainen ehkä 2 kertaa viikossa
ja sellaisella systemaattisella volyymin kasvatuksella. Ja siinä itse asiassa isomahallakin oli oma juttunsa, kun se teki niitä lyhyiden sarjoja, vaikka 8x3 näitä. Ja se toimi yllättävän hyvin. Siis sehän on aina toiminut sellainen lyhyiden suorien sarjojen iso volyymitreenaus, mutta kun niin kuin aiemmassa jaksossa vaivoista ja vammoista puhuttaessa, niin se on vaan helvetin rassaavaa. Aika paljon niitä nivelin jänteitä, mutta itse asiassa Teemulla oli paljon fiksuja treenijakoja, semmoisia ihmeellisimpiäkin hybridivirityksiä, jotka oli oikeasti niin toimivia. Ja ne oli sellaisia outside of the box. Oli tosi, joo. Ne ei ollut perinteistä junttibodausta, vaan ne oli vähän vaihtoehtoista ja niillä mäkin sain sitten sen tyyppisellä. En mä ikinä tehnyt samoja juttuja kuin se, mutta mä katsoin, että okei, Teemulla toi on toiminut, mäkin uskon kokeilla. Ja me vedettiin vaan sitten se jossain kohtaa, ja sä vedit varsinkin niillä jollain hulluilla volyymin syklityskausilla, niin aivan överiksi. Et kun mietittiin, että jos tällainen volyymin syklitys ja kasvatus on hyvä asia, niin vielä enemmän volyymiä. Laitetaan se kaksinkertaiseksi, niin se on kaksi kertaa parempi. Mutta se ainoa mikä hyvä siitä, jo eihän sillä silleen enää kehittynyt, kun ei sitten ollut niinku edellytyksiä palautua. Mä ihmettelen, että mä en siinä alkuvaiheessa varsinkaan niin ajatun isompiin ongelmiin sen ylirastustilan kanssa, mutta näköjään se antoi, mä tein sitä sen verran kuitenkin hitaalla syklillä, että se antoi mulle mahdollisuuden niitä volyyminostoja, että jossain määrin niin kehittää sitä palautumiskykyä. Joo, palautumiskapasiteettiin. Niin oli siellä äärirajoilla, mutta toisaalta taas se hyvä, minkä se toi, oli sit se, että se jossain vaiheessa mahdollisesti, kun siirrytään esimerkiksi kehonrakennukseen, niin se oli tehty niin hullu kova pohja, kestää semmoista määrällisesti kovaa treeniä, niin sitten sen kun kaksinkertaisesti, tuo ei ole vitsi, niin se niin kuin tavallaan, ei mulla ole ollut ikinä tavallaan sen rajumman volyymihöykytyskauden, mitä varmaan kesti pari vuotta, 2-3 vuotta silloin klassikaikoina, niin ei mulla sen jälkeen ollut ikinä ongelmia palautumisen kanssa. Joo, siis se tavallaan tuotti hedelmää, kyllä siis miettii, sähän kehityit jopa sen aikana vähän, siis silleen, kyllä sä sait silloin kehitystä, mutta se ei varmaan ollut sitä ajatellen optimaalista, vaan se teki sulle aivan järkyttävän työ- ja palautumiskapasiteetin, josta sä hyödyt edelleen tänä päivänä. Se on totta. Mä olin muistaakseni sulla ekoin klassikkikisot painoissa 75 suurin. 74 oli puntarilla Turussa. Niin oli joo. Ja sitten sit vikoisklassikkikisoissa, niin jos ei semmoista ihan vedätettyä painoa. Sä olit melkein 10 isompi. Niin, oli sitä 81-82 jotain semmoista. Mm. Siis 82 mun mielestä oli sellainen aika niinku vertailu. Tai se Espanjassa olla jotain semmoista. Joo. Ei voi ottaa sitä Oslo vedätettyä, kun se oli älytön. Niin kuin, kyllä siinä kehitystä oli tullut vielä, jäi reilusti varaa painorajoihin, mutta niin kuin, oli semmoinen ylireenaaminen kuitenkin mun kohdalla, se näköjään tietyssä mielessä kuitenkin se toimi, että se tehtiin sen verran fiksusti. Niin, no siis siinä oli fiksuja elementtejä ja tavallaan fiksu tausta-ajatus, mutta se toteutus varsinkin, mähän sanoin jo sulle silloin, että mun mielestä toi on liikaa, mitä sä teet. Mutta sitten toisaalta, kun sä pystyit sen tekemään ja sä niinku ulkoisesti näytit jopa ehkä vähän palautumaan siitä, niin mä oon silleen, no saatana, katsotaan mitä jätkälle niin, käy. Niin, se on ihan oikea tapa suhtautua, se ihan hyvinhän se näkyy. Mutta ehkä ne olisi niinku, niin vaikea tuossa virheitä, kun mulla paljon auttoi sinä aikana, kun me tunnettiin toisemme niin hyvin, niin, niin, ja säkin olit paljon fiksuuntunut kuitenkin, siis niistä alkuaikojen ehkä, mitä sä sanoit virheiksi, niin kun sun kanssa pysty kommunikoimaan tavallaan viikoittain niistä asioista ja käymään läpi yhdessä, että se meidän tapahan oli se, että mä esimerkiksi esitin, laitoin sulle, saatoin laittaa joku treenijaon tai ohjelman. Se on tai, niin kuin pitkä sähköposti. Miten mä oon vaikka seuraavat puoli vuotta suunnitellut, sit sanat palautteen, sitten mä kommentoisin jotain, sä kommentit, että se on semmoista hyvin vuorovaikutteista. Niin kuin se on edes takas pallottelua siinä ja sitten hiottiin hiljalleen sellainen, minkä mä niin sanotusti hyväksyin riittävän järkevänä ja sitten sä olit joutunut ottamaan. Mä olin valmis tekemään kompromissin. Okei, mä voin tähän asti tulla vastaan. Mut tosiaan. Joo, just näin. En enää senttiäkään. Mutta tavallaan mä oon varmaan auttanut sitä virheiden välttelyssä hirveästi just se, että mulla oli siinä tavallaan niin kuin sun kaltainen henkilö koko ajan niin kuin tavallaan apuna. Vaikka sä olit jo saman tien, kun sä eka kertaa kilpailit, mä näin, että sä oot tasoltas jo mua parempi. Silleen, niin siinä oli silti, meillä oli eroa noin 9 vuotta varmaan siinä treenikokemuksessa. Joo, oli. Niin mä olin kokeneempi, jolloin mä pystyin ehkä sitä omista virheistä ja tollasista, mitä on aiemmin tehnyt, niin pystyin niin kuin neuvomaan sulle sen, että mitä ei kannata tehdä. Plus sit se, että sulla oli kertynyt jo siihen mennessä ihan hirveästi tavallaan sitä
niin kuin tietoa siitä, että keitä kannattaa kuunnella, ketä, minkälaista tietoa kannattaa lukea, mistä sitä tietoa kannattaa etsiä, niin mun ei tarvitse lähteä penkoon. Mä kuuntelen vaan sua, kun sanoit, että kuuntele tota, lue ton kirjo. Aivan. Niin tavallaan mä pystyn heti silleen, koska kyllähän siinä vaiheessa internet oli olemassa ja sen netin helvetti on toinen, että erottapa sieltä oleellinen epäoleellisesta ja, ihmiselle, joka ei vielä ymmärrä aiheesta. Joo, ja sä pystyt niinku ohjeistamaan mua, että tässä on esimerkiksi kanssa semmoisia ekspertiisejä, joiden sanomaa kannattaa niinku ehkä vähän sen tutkiskella. Joo, koska toihan mulla yksi sellainen asia, mistä mä mielestäni on niinku nimenomaan sen 20 vuoden aikana joutunut aika hyvin seulomaan läpi sen, että ketä kannattaa kuunnella, lukea, seurata. Ja sitten kun mä tiedän melkein sen, että missä eri aiheissa kannattaa mitäkin asian, vaikka ne saattaa kaikki puhua kaikista aiheista kehonrakennukseen liittyen, niin mulla on vähän sellainen, että joku, sanotaan, meillä on vähän sama käsitys tästä, että joku Lane Norton. Niin, ei välttämättä reeni. Ei välttämättä reeni asioissa, ei todellakaan kannata niin kuin bodausmielessä niin kuin ensimmäisenä mennä siltä, vaikka silläkin on ihan ok se fätti juttu siellä, mutta sitten kaikki, että se on liian voimanosto sellaista sävytteistä ja painotteista optimaaliseksi bodausharjoitteluksi. Ja liian kapeasti katsoa omista preferensseistä johtuen. Mutta ravintosaralla ja varsinkin nämä, missä se on itse ihan kirjaimellisesti asiantuntija, niin äärimmäisen loistava lähde silleen. Joo. Ja sitten taas toisessa mielessä siellä on sellaisia jotain valmentajia, joilta mä en ottaisi niinku sanaakaan ravinnosta, mutta ihan törkeen hyviä treenijuttuja ja tällaista. Ja silloin kun niitä alkaa niinku tunnistaa sieltä, niin se helpottaa aika paljon sitä että mut joo. Ketä kuunnella, mutta ehkä varmaan sen omalta kohdalta niin se isompia virheitä oli aluksi se, että yritti tehdä kaikki asiat täydellisesti, mitkä liittyy tuohon, ja siitä ei seurannut loppujen lopuksi mitään muuta kuin sellainen jäätävä stressi, ja että sitten se iso tavallaan hyppää siitä eteenpäin, että oppii ymmärtää ne oleelliset asiat epäolellisesta, ja sen, sun ei tarvitse ollaksesi hyvä kilpailija tai kehittyäksesi tehdä muuta kuin ne kaikkein tärkeimmät asiat lähes täydellisesti. Just näin, eli kun sä, siis tämähän on sama mitä Stan Efferding toitottaa koko ajan. Okay. Stan Efferding, ihan sama minkä sen haastattelun tai podcastin tai tollasen sä katot kautta kuuntelet, niin se aina vaan sanoo sitä, että tässä ei ole mitään mystisiä salaisuuksia tässä podaus- tai voimailuhommassa, vaan ne, jotka on pääsääntöisesti kaikkein kovimman tason menestyjiä, niin niillä on ne tärkeimmät asiat, jotka ne tekee täydellisesti. Tai siis lähes täydellisesti. Niin täydellisesti kuin ikinä. Et ne on silleen, että ne mieluummin hioo vaikka sitä, että miten hyvin ne saa just nukuttua. Ne optimoi sitä kaikista eri suunnista, kuin miettii, että otanko mä mun kreatiinin nyt ennen vai jälkeen treenin, vai onko se, tiedätkö, joku asetyloitu versio vai niin edelleen. Siis sille. Niin. Että se, että sä saat vaikka 15 minuuttiakin jollain jipolla enemmän säännöllisesti unta, se on niin, niin paljon valtavampi merkitys sun kaikkeen kehitykseen tollaiseen kuin sillä, että sä löydät maailman optimaalisimman kreatiiniprotokollan. Mutta toinen jännä kato, kun se on nimenomaan, siis Stan Efferdingin yksittäinen viesti on toi, että et tee perusasiat aina vaan paremmin, keskity niihin. Se on just näin, että toisaalta ehkä perusasiat voisi tuossa mielessä kääntää, että ne kaikkein tärkeimmät, oleellisimmat asiat. Joo, se ei ole niin päin. Jossain vaiheessa on jotain muitakin, ehkä voi olla kuin perusasioita. Joo, se perusasia on ehkä vähän harhaanjohtava termi, koska nyt tuolla on kaikki silleen, niin on vittu, tehkää vaan pentikyykkyä, maastavetoa ja unohtakaa, syökkää vaan vitu isosti. Se ei tarkoita, vaan perusasiat on näitä, että sanotaan mieluummin tärkeimmät asiat. Nimenomaan, just joo, näin. Merkittäviä asioita. Ja vaikeus tulee sitten erottaa ne erot niin kuin tärkeimmät ja merkittävimmät asiat niistä epäoleellisista, kun sekin on se, mikä ne muuttuu siinä koko ajan. Niin, koska ne muuttuu sen treeniuran myötä. Joo. Ja ehkä mennään tässä pikkasen silti eteenpäin muutamassa. Siis mulla on täällä yksittäisiä, eli tämä, mikä muuttuu treeniuran myötä, me saadaan aasinsilta tästä näin. Niin mä oon listannut tällaisen omana virheenä, oli liikkeiden voimatasojen silmitön puskeminen liian pitkään. Eli et vaikka mä seison niin vankasti sen kannalla, että kun sä aloitat treenaamiseen, vaikka sä haluaisit olla suoraan vaan bodari, niin kannattaa aika sellaista jopa vähän voimanostomaista perusvoimatreeniä. Niin kuin 5-15 toiston sarjolla vetää ihan vaan sarjapainoja hiljalleen kasvattamaan hyvä tekniikalla, niin sillä sä saat parhaimman vasteen aloittelijana myös siihen lihasmassan kasvuun.
Mut se ongelma, mikä mulla oli se, että mä tein sitä vielä siinä kohtaa, kun mä olin treenannut yli 10 vuotta. Mm. Ja mä yritin väkipakolla vaan puskea. Totta kai, kun se oli aiemmin toiminut. Joo. Se oli varsinkin treeniuran alussa se oli toiminut ja mä tavallaan luulin voivani luottaa siihen. Joo. Niin mähän vedin vielä sillä mun isolla bulkilla. Joo. Silloin niin mä vedin ne mun sarjapainot aika pitkälle. Joo. Ja korkealle ja bulkkasin samaan aikaan. Ja sitten loppujen lopuksi, kun siitä jäi käteen niin kuin yksi kilo lavapainoa, vaikka ne voimatasot oli saanut kasvatettua niin kuin 10% aiempaa korkeammalle, niin sitten oli pakko loppujen lopuksi hyväksyä tavallaan se fakta, että tämä ei enää tuota mulla. Ehkä vielä toisena hommana oli se, että mä en muista, sulla ei välttämättä ollut sellaista ongelmaa. Kato, mulla oli, ja mä oon puhunut siitä paljon, oli se kuningasliikkeiden ns. Tällainen palvonta. Niin joo. Siis se, että et kun aloittelijana joskus huomasi ensimmäisen vuoden tai kahden jälkeen, että ei saatana, että mulla on silleen, että rinta ottaa treeniä vastaan ja selkää ja ehkä takareita, mutta etureidet ihan puikot ja käsissä ei ole mitään muuta kuin narut roikkumassa, niin mitä mun pitää tehdä? Niin. Sitten sä luet tietysti ja sitten kaikki sanoo, että pitää kyykätä mun välityksillä. Mutta siis sä luet sen, että sun pitää kyykätä ja sitten mähän tein siitä saatanan takakyykystä mun niinku henkilökohtaisen uskonnon moneksi vuodeksi. Mä vaan hinkkasin sitä kyykkyä. Ja tolleen, vaikka mulla olisi saman tien pitänyt tajuta se niin kuin hyvin nopeasti, että tämä ei tunnu mulla etureisissä. Mun mekaaniset välitykset ei tee siitä mulle hyvää liikettä. Tuossa on oikeasti, että tavallaan olisi pitänyt ehkä sun kuunnella sitä kropan antamaa palautetta enemmän siitä, niistä kyseistä harjoituksista ja harjoitteista. Jep. Ja jos ei se nyt edelleenkään niin kuin 3 kuukauden jälkeen tunnu vaan hyvältä tehdä takakyykkyä, että se ei vaan nyt... Se tavallaan uskallus. No mä tein 3 vuotta. Sen, niin, mä tarkoitan, joku 3 kuukautta on riittävän pitkä aika. Jos sä vaan huomaat, että tää nyt ei niinku, niin ehkä se uskallus siinä kohtaa luottaa siihen intuitiiviseen tunteeseen, että tää ei oo sitä, mitä se pitäisi täällä etureidessä. Mutta ei ollut ehkä sulla rohkeutta. Ei, kyllä sä varmasti tunnistit sen. Mä tunnistin, mutta se oli vähän sellainen... Laput silmillä mennään ja tehdään sitä, mitä HC-tyyppien kuuluu tehdä. Siis tiedätkö, tämä oli se skidinä se, että vittu, et nyt turpa kiinni, älä kuuntele mitään kroppaus, vaan se, kun tuolla sanotaan, että pitää kyykätä, niin vittu, mähän kyykkään 200 sarjaa sitten loppuun. Se oli muuten yksi sellainen asia, mistä me ei silloin hirveästi puhuttu, niin kun puhutaan 2007-2009, niin sitten jossain vaiheessa alkoi tulla meille enemmän, mutta ei... Et silloin me puhuttiin just tuommoista aika pitkälle, että se tyyli, millä me reenattiin, jollain tavalla kuitenkin laskennallisesti määriteltävissä, mutta esimerkiksi tensi oli tämmöinen sana, mitä me ei hirveästi joskus 2007 tai 2008. Siis siinä oli sentään niin päin, että se oli jossain määrin, että piti tehdä ns. Hyvällä tekniikalla. Piti tehdä ns. Hyvällä tekniikalla, mutta silti me tehtiin liikkeet liikkeenä. Et se ei ollut sellaista, että sä käytät nyt vaikka tätä... rintapunneruskonetta rinnan treenaamiseen, vaan se oli se, että et paljon sä saat tässä rintapunneruskoneessa hyviä toistoja. Hyviä toistoja, se oli vähän sellaista semi, mutta oli siinäkin tullut pientä edistystä verrattuna siihen, mitä mä tein joskus ihan alkuvaiheessa. Se oli vaan, tiedätkö, että niinku, tanko ylös ja alas. Se oli sellainen, että mä olisin aika paljolta säästynyt. Niin kuin paljolta vaivoilta ja vammoilta ja sitten mulla olisi varmaan tasapainoisempi fysiikka, että ei olisi niin iso perse ja niin pienet etureidet suhteessa. Jos mä olisin vaan tajunnut tai hyväksynyt sen, että kun tämä takakyykky mene mulla etureisille. Se, että mä hinkkaan tätä enemmän, niin ei tämä kasvata mitään muuta kuin taka-akselia. Mulla... Se 3. vuotena alkaa tuntumaan. Mä oon vähän ollut, kun mullakin on sitä jääräpäisyyttä siinä. Mä ajattelin silleen, että no mä en voi heti tätä lopettaa. Kyllä mä muistan itse asiassa, mulla on ollut monesti, kun mä oon lukenut näitä juttuja, että... Utille heti on 3 vuotta. Ei vaan siis, kyllä mä muistan, siis mulla on ollut jo alusta saakka sellainen, että mä oon jostain sen ehkä ihan alkuvaiheessa lukenut, että ei kannata hötkyillä. Ei pitäisi olla silleen, että jos sä kokeilet jotain ohjelmaa 2 viikkoa ja sä et heti saakkaan lihasta, niin sä vaihdat sitä ohjelmaa, vaan sun pitäisi antaa sille ohjelmalle mahdollisuus toimia tolleen noin. Niin sitten mähän vedin sitä 1,5 vuotta, eli mä vedin sen vähän liian niin kuin ääripäähän. Eli sen sijaan, että se olisi hyvä kokeilla tai tehdä ohjelmaa 3-4, maks 5 kuukautta ehkä yleensä. Niin mä vedin vähintään 1,5 vuotta, että varmasti tiedät, se ei ole nyt liian hötkyyltyä tälleen. Ja sama homma oli siinä, että kun oli... Silloin sä samalla häviät aikaa toisaalta. Jos sä liian kauan pidättäydyt semmoista... Siis mähän nimenomaan tarkoitan sitä, että mä vedin sen liian pitkälle. Eli se, mä tarkoitan, tavallaanhan sä yrität maksimoida sen varmistuksen siitä, että tämä saanut ei tästä siis irti. Toimi. Niin. Että jos ei tässä ajassa, niin sit, että sä, niin vedät, sä ylivarmistat sen, mutta samaan aikaan sä niin sit kuitenkin häviät aikaa siinä. Toki silloin oli se, että kyllähän aloittelijana kehittyi.
vähintään jossain määrin. Mitäs vuotta me muuten puhutaan nyt? Nyt varmaan jotain 2000-luvun alkuun, sellaiset, kun olin treenannut joku 3-4 vuotta. Niin kyllä mä silloin edelleen sain pientä kehitystä koko ajan jopa huonoihin lihasryhmiin, vähän niin kuin sivullisena uhrina takakyykystä ja tälleen näin, mutta se oli silti ehkä enemmän niin päin, että mä halusin varmistaa, että mä oon nyt saanut sen maksimihyödyn tästä kyseisestä ohjelmasta, enkä ole vaihtanut liian aikaisin. Kun todellisuudessa jälkikäteen ajateltuna mä olisin voinut tehdä sen fiksummin ja vaihtaa nopeammin niitä ohjelmia tolleen, mutta se oli sama homma, että mä olin niin fucking jääräpäinen sen takakyykyn suhteen, kun se oli joka tuutista, tiedät, se toitotettiin, että kovat jätkät vaan kyykkää ja muut valittaa jalkapressin äärellä, että kun jalat ei kasva. Mulla se meni just päinvastoin. Loppujen lopuksi mä sain jalat kasvamaan paremmin jalkapressillä kuin takakyykyllä. Mutta se oli hirveä sellainen, että se vaati niin monen vuoden pään seinään hakkaamiseen, että mä loppujen lopuksi suostuin hyväksymään sen. Se oli se oma hommansa, että ei tavallaan suostunut hyväksymään sitä signaalia, että ei tämä tunnu mulle etureisissä tämä takakyykkä. Vaikka mä oon kuinka nostanut tässä sarjapainoja, niin mun etureidet on edelleen ihan paskat. Ja tämä ei oma, niin kuin, että tästä ei ole tullut hyötyä. Ja sitten toinen oli se, että se sarjapainojen loputon silmitön puskeminen, ja sitäkin mä tein pari vuotta ihan liikaa. Ne vikat pari vuotta meni silleen, että mä en saanut enää oikeastaan mitään hyötyä siitä. Ja et mä oon ollut liian jääräpäinen siinä, mutta siinä varmaan tullaan vähän samaan siihen, että se on sellainen tietty vaadittava ominaisuuskin, että sun pitää olla vähän jääräpää. Koska tää on niin hidasta hommaa se joka tapauksessa. Mut, ehkä takaa sen pitkijänteisyyden siihen itse tekemiseen sitten ylipäätään. Joo. Että sä oot valmis käyttämään sitä aikaa, mutta sitten jos pitäisi niinku tietyissä kohtaa olla niinku kykyä tulkita ja rohkeutta, niitä omia tulkintojaan myös sit noudattaa ja kuunnella sitä, että ehkä nyt mun kannattaa kokeilla jotain muuta. Tässä kohtaa mun pitäisi vetää protskudrinksuja pähkinöitä. Nyt alkaa lihakset lähteä. Joo, nyt on antikatabolisen välipalan paikka. Pistetään hetkeksi. Lihat lähtee. Alrighty. Pikainen antikatabolia-tauko pidetty. Sulla oli Jonagoldit ja Australian pähkinät. Ja... Joo, ja eikö se ole Jonagoldi edelleen? On. Ihan perus Jonagoldi ja sitten pähkinää ja sitten Whey Plussa. Ja itse asiassa viherjauhehan mulla on aina siinä. Se on vähän sellainen, että ihan sama, milloin mä vedän herraprotskua. Joo. Mulla on myös viherjauhetta, eli se on toi vehnäaras tai ohraaras siellä, koska ne on sellaisia, mitkä ei maistu miltään, jos sä sekoitat sen niin protskuun. Mä siitä joskus sun kanssa juttelin, mun mielestä se vehnäaras ei ole niin, että se ohraaras on hyvä, vaan se vehnäaras on jotenkin vähän pistävämpi. Se. Mä en maista mitään. No niin kuin, se... ne on kyllä hyvin, mä käytin niitä aina taas palkkarissa. Joo. Mihin me jäätiin? Meillä oli näitä virhejuttuja, niin mulla on taas täällä jotain, ehkä enemmän tällaisia yksittäisiä esimerkkinä. Mä havaitsin joskus, kun mulla on aina ollut se, että kädet on se huonoin, ehkä niin kuin yläkropan lihasryhmä, varsinkin hauikset, niin totta kai ekoilla kisadieteillä, niin niitä käsiähän tahkos sitten, tiedätkö, kisadieteillä, kun kisoihin on menossa, niin entistä, niin. Entistä kauheammin. Silleen, että pitäisi jotenkin yrittää, tiedätkö, säilyttää nämä kädet tai jotain. Ja käytännössä se vaan johti siihen, että kun sä miinuskalareilla tahkoot sellaista jopa pientä lihasryhmää. Tästä me vähän sivuttiin viimeisessä. Vähän sivuttiin, mutta se meni silleen, että niistä palo käytännössä enemmän lihasta. Joo. Kun sitten mä en muista millä kisadietillä mä sen päätin kokeilla, että mä treenaankin käsiä vähän vähemmän. Joo. Suoranaisesti, koska jos sä mietit, että sulla tulee punnerusliikkeistä ojentajille, vetoliikkeistä hauiksille, tulee tosi paljon rasitusta ja sitten sun palautumiskapasiteetti on alentunut sen dietin johdosta, niin sitten mä edelleen treenasin totta kai käsiäkin suoraan, mutta mä pudotin niiltä sitä volyymia jonkin verran ihan merkittävästi, johonkin puoleen siitä, mitä mä olin aiemmin kisadietillä tehnyt. Niin sitten yhtäkkiä mulla jäikin sinne lavalle ihan selkeästi enemmän käsi. Tumput. Niin. Eli mä poltin niistä vähemmän lihasta, kun mä treenasin niitä vähemmän dietillä. Ja se, no okei, mun tapauksessa se varmaan johtui siitä, että mä olin treenannut niitä liikaa aiemmin. Mutta sellainen, että tämä vaan omana esimerkkinään kertoo sen, että vaikka olisi kuinka innokas se tolleen noin, että nyt treenillä pakotetaan joku lihas tiedätkö, lavalle parempana tolleen, no ei se, sulla on joku palautumiskapasiteetti siellä, jos sä sen ylität. Niin huonosti tavallaan käy. Niin, että tollasessakin vähemmän treenaamalla, niin se sama lihas oli absoluuttisesti isompi siellä lavalla. Just näin. Ja sen jälkeen mä oon aina pitänyt sen kisadieteellä aika sellaisen, niin kuin sanoisinko järkevissä rajoissa sen käsien treenivolyymin. Mitä se sulla tarkoittaa?
Noin. No esimerkkinä se, että mullahan oli jollain, mä en muista olisiko ollut ekalla tai tokalla kisalla, tyli joku oma käsipäivä. Joo. Tai joku tällainen. Ja että mä saatoin tehdä ihan niin kuin melkein täysmittaisen off-seasonin. Joo. Rinnastettavan käsitreeni, että siellä oli varmaan hauikselle 3 tai 4 eri liikettä. Joo. Ja ojentajalle saman verran kaikissa 3-4 sarjaa. Joo. Niin ei, nykyisin se on silleen, että se voi olla 1 liike, ehkä 2 liikettä, riippuen, siis yleensä mä treenaan kuitenkin 2 kertaa viikossa liakset läpi. Mun mielestä se on jopa riittänyt, että jos mulla on siellä niitä isoja perusliikkeitä muuten, joo, ja mä teen 2 kertaa viikossa lihakset läpi, niin sitten, että mulla on 2 kertaa viikossa sekä hauikselle että ojentajalle 1 suoranainen liike, missä mä teen vaikka sen 3 kovaa sarjaa. Just näin. Siis se on aika pieni se määrä. Sille, toki niin kuin enemmänkin pystyisi varmaan tekemään, mutta sitten mä mieluummin ehkä nykyisin jopa teen vähän. Kun mulla on se ongelma, että mulla alkaa näin vanhemmilla vuosilla olla tiettyjä paikkoja, joissa on kroonisia kipuja. Joo. Eli mulla on esimerkiksi hauiksen jänne toisella puolella on sellainen, että siinä on sellaista tendiniittimaista, että se inflamaatiokipua on vähän niin kuin koko ajan. Joo. Ja edes se 6 viikon treenitauko mulla ei vienyt sitä pois kokonaan. Ja mä oon huomannut siitä sen, että mun on hankalampi nykyisin saada täysin aktivoitua sen puolen hauista verrattuna toiseen hauikseen, koska se kroppa rupeaa suojelemaan sitä. Joo. Niin mä oon järkeillyt sen saman, ja sitten kun mulla on toinen polvi on huonompi ollut, joo, aina kuin toinen, niin sama juttu, siellä vastuslateraalis sillä puolella, se ei näköjään vaikuta mulla siihen vastusmediaalikseen, joo, ja rectus femorikseen, mutta se vastuslateraalis on sellainen, että mä saan toisessa jalassa, missä on terveempi polvi, joo, kivuttomampi polvi, niin mä saan paremmin aktivoitua sen. Okay. Niin sen takia noi on ne 2 kohtaa, millä mä oon järkyllä, että mun ehkä kannattaakin käyttää pieniä erikoistekniikoita, joo, että mä saan sitä kautta pakotettua sentään sen lihasaktivaation sinne. Joo. Koska joo, muuten se voi olla, että jos mä tekisin vaan suoria sarjoja, niin siellä se vähän, ja, niin, että se ei ihan täysin, joo, suostu aktivoimaan, silleen, rekrytoimaan, joo, siellä niitä HTM ja tollaista. Niin noi on ne kohdat, minne mä tosi selektiivisesti dietillä, nykyisin näin vanhemmilla vuosilla, kun alkaa olla noita, joo, probleemia noiden kipujen takia, aktivoida sitä lihasta, niin mä laitan sinne ihan pientä erikoistekniikan tynkää, että mä saan ainakin kerran vaikka treenikierrossa sellaisen, että mä koen, että nyt mulla on tullut täysrekrytointi sinne. Mutta sehän silti, se on aika sellainen tasapainotuspalapeli, joo, koska se edelleen rasittaa sulla palautumista paljon enemmän kuin suorat sarjat. Niinhän se on, joo. Niin mun pitää olla tosi tarkka sen kanssa, että sitten että mä muuten se mun kokonaisvolyymi ja tollanen mahdollistaa edelleen sen palautumisen. Joo. Tällaista tää nyt on vähän. Se, joo. Oliko sulla, kyllähän säkin oot varmaan itse huomannut sen, että kun sä ekalla dietillä teit ihan vitusti. Joo. Ja sitten se johti sulla siihen, että sä poltit lihasta. Se on totta. Tokalla dietillä se oli jo parempi lopputulos, kun, joo, sä teit järkevämmän määrän, edelleen kovaa. Kova, joo. Ja tavallaan aika paljonkin, mutta se oli jo järkevämpää. Se oli huomattavasti järkevämpää. Mutta siitä on edelleen, mä huomaan, mulla on vaikea, niin kun, varmaan tälläkin hetkellä osittain tekee liikaa tietyssä mielessä, mutta se, se oli just, meillä oli esimerkiksi se seminaari tuolla Kultsalla nyt, se tossa, se Elite Pro, joo. Niin mä siitä just mainitsin, että kun se on, mä tykkään niin älyttömästi siitä treenaamisesta osalta, että se on yksi tekijä, mikä mua ajaa myös ikään kuin vähän ylitreenaamaan tietyssä mielessä. Joo, mä tykkään siitä tunteesta, että pystyy niin kuin tavallaan treeniltä viikko- tai kiertokierrolta sitten niin kuin pistää sitä kroppaa ahtaammalle ja ahtaammalle. Että se osaltaan liittyy kyllä tuohon, se on kyllä ihan silloin tietoista virheiden tekemistä tavallaan, mutta en mä usko, että toisaalta näillä kilsoilla se ei enää nyt siihen lopputulokseen vaikuttaa merkittävästi, mutta silloin uran alussa siinä oli ehkä se liian isossa roolissa oli se, että se pelko siitä, että liian vähän tekeminen, koska mikä on liian vähän, niin se on tosi vaikea määritellä, niin kuin keuraamisharjoittelu, mikä on liian vähän, koska siihen liittyy niin paljon laadullisia tekijöitä. Niinpä, sä voit aika pienellä määrällä itse saada jo hyvän tuloksen, niin jos se on vaan laadukasta, niin. Mutta sitten se on tosi helppoa tehdä ns. Liikaa. Joo. Ja tossakin on vähän sellainen, että se on mun mielestä helpompaa off-seasonilla, kun sä yrität antaa lihaskasvuärsykettä, niin silloin mulla on yleensä se, että et mäkin käytän sitä overreaching, joo, superkompensaatiosyklin mallia siellä, joo, vaikka se nyt ei ole mikään ihan vedenpitävä silleen, niin kuin, että siitä olisi 100% faktaa, että se toimii, mutta joo, se mun mielestä se toimii. Saanko mä tähän välissä, että mä käytän vain overreaching mallia? Ei, mutta se on overreaching superkompensaatiosykli. Niin, koska overreaching on se niin kuin se ylirasituksen vaihe. Niin.
ymmärsit. Aivan, sä käytät pelkkää overreachingin, sä et ikinä superkompensoi. Se liittyisi oleellisesti. Se kesti vähän aikaa. Mun huumorintaju kautta älyllinen kapasiteetti ei nyt niinku ollut ihan up to par. Ei se mitään. Joo, mutta se mun mielestä se on offillakin silleen, että silloin kun yrittää puskea lihaskasvuärsykettä, niin se on varsinkin sen takia mä tykkään nykyisin vanhemmilla vuosilla tai advanced vuosilla, niin mieluummin käyttää voimakkaita priorisaatiojaksoja, jolloin ne lihakset, joita sä vaan pyrit ylläpitämään, niillä sä teet hyvin vähän. Joo. Sä vapautat palautumisresursseja niiltä muun kropan käyttäväksi. Sitten ne lihakset, joille sä haluat varmasti antaa sen kasvuärsykkeen, niin sulla on vapaammat kädet silloin tehdä vähän niin kuin varmuuden vuoksi riittävästi ja enemmän päälle. Ja se on silloin helpompaa, mutta sitten kun dietillä ei ole järkeä tehdä tollaista. Niin kuin puhuttiin, että ei se ole se priorisointi. Pois lukien ehkä just joku hyvin treeniin vastaava dietin alussa tollainen pieni lihasryhmä, mitä on muuten jätetty vähän vähemmälle. Mutta silleen pääsääntöisesti sun pitäisi treenata just oikea sopiva määrä, että sä saat ärsykkeen ylläpitää sen lihasmassa vähintään, mutta samaan aikaan, että sä palaudut siitä ja sitten se jotenkin ehkä jeesaisi se kokonaisuus vielä sitä diettiä ja niin edelleen. Se kulutusaspektikin tavallaan. Joo, niin se on tosi hankala mun mielestä sillä dietillä sitten taas löytää se sopiva määrä. Ja sehän on ihan täysin sellaista vähän taiteilua. Se on, joo, eihän siihen ole mitään ohjenuoria tai tuollaisia tarkkoja sarjamääriä. Koska ne riippuu intensiteetistä ja niin, yhden jätkän failure on ihan eri juttu kuin toisen jätkän failure ja niin edelleen. No, edelleen kun ollaan tässä virheaiheissa, niin mä en muista missä kohtaa, se oli joskus 2011-2012 paikkeilla, kun mä uskalsin ruveta kääntymään sitä yleistä konventionaalista viisautta vastaan, että illalla ei saa syödä hiilareita. Niin joo. Se oli jännä, kun se oli silloin vielä ihan bodauspiireissäkin sellainen, vaikka sehän loppujen on saatu selville, että se on väärin ymmärretty tutkimuslöydös. Okay. Se on väärin raportoitu tavallaan, että se itse tutkimus on ihan oikein raportoitu, mutta sitten ne kaikki uutiset ja kaikki tällaiset sovelletut artikkelit siitä on otettu väärin. Niin se oli sellainen ihan, että sä et missään nimessä sä et saa syödä hiilaria vaikka kello 6 jälkeen illalla, jos sä meet kello 11 nukkumaan, koska sitten kun sä oot nukkumassa, niin kaikki menee vaan rasvaksi, kun sä et liiku mihinkään. Ja sitten toinen oli tää kasvuhormoni. Tiedätkö, että kun aivot erittää kasvuhormonia ensimmäisen kahden unitunnin aikana, niin sitten jos sä syöt hiilaria, niin se insuliini blunttaa sen ja sä et saa sitäkään. Ja oh my god, silleen niin kuin kehitystyssä. Niin se oli jännä, kun tuohon uskottiin, ja sitä ei sen syvällisemmin loppujen lopuksi kukaan oikeastaan raottanut tai tutkinut, kun se oli vähän niin sellainen dogma, täysin. Niin sitten mä ihmettelin, kun mä jotain kautta, olisikohan 2011 kisadietillä, mun pitäisi mennä takaisin tarkistelemaan niitä, niin mä rupesin päätyä siihen, että mä en saa illalla nukuttua. Mä en saa illalla nukuttua, jos mä syön niin kuin nolla hiilaria ja vedän vähän rasvaa illalla, ja silleen, että jos mä laitan vähän hiilaria tuonne. Niin ehkä se on sellainen, että se on kokonaisuuden kannalta parempi sitten. Ja sitten mä huomasin, että jo pienikin määrä hiilaria jeesas. Ja heti kun mä sain nukuttua paremmin, niin oli tiedätkö, parempia treenejä, palautu paremmin. Ja sehän tiedetään, että jos sä nukut paremmin, niin sun rasvakin palaa paremmin. Näin. Siis seuraavana päivänä ja niin edelleen. Siis silleen, että se kaikki toimii paremmin, kun sä nukut paremmin. Niin sitten mä hiljalleen vähän, mä muistan, mulla oli sellainen vähän niin kuin guilty olo, mulla oli sellainen, podin sellaista syyllisyyden tuntua, että mä teen nyt, tiedätkö, niin kuin, pieni puuraan. Joo, että mä teen nyt väärin, mä teen tällaista, niin kuin, että näin ei saisi tehdä, että illalla syödään hiilaria, mä tein salaa sitä. Että silleen mä rupesin testailemaan, että ei helvetti, että miksi tää tuntuu toimivan niin paremmin, kroppa tuntuu toimivan paremmin ja tolleen noin, niin. Sitten jossain kohtaa mä niinku testailin sitä, että mä oikeasti söin aika merkittävän niinku hiilarisatsin illalla. Mä siirsin ne pois aamulta ja tolleen. Ja se tuntui toimivan kaikin puolin. Kaikki vireystilat ja energiatasot ja kaikki tollaset niin hyvät kuin ne nyt tietyllä voi olla. Ja sitten se kondiski eteni paremmin silleen. Mä olin silleen, että no okei, ehkä mä oon joku poikkeustapaus tai joku tällainen, tiedätkö? Mutta sitten mä en muista, laitoinko mä jollekin matolle vai mainitsinko mä sulle siitä tai jotain. Ehkä jollekin Kamiselle tai tuollaiselle, jolle mä vähän niin kuin, kokeilepas tällaista silleen. Ja sitten mä jossain kohtaa mä törmäsin siihen, kun Börge Fagerli oli kirjoittanut sen Biorhythm Diet-artikkeli, missä se oli käynyt läpi nämä hiilarin ilta versus aamusyönti tutkimukset. Ja se oli siellä silleen, että hei, tämä ei ole mikään, että tämä on ihan selkeä homma, että se jopa saattaa olla parempi, että sä syöt sen illalla. Eli niin, tämä on jännä, tässä sä, mutta ehkä se ikä nyt tekee tehtävä, sen kokemus, että
kun äsken puhuttiin siitä sun kyykkäilystä. Niin, joo. Kun ei ollut tavallaan uskallusta tehdä niitä ratkaisuja sen oman tuntemuksen perusteella. Tässähän sä nyt vedit just niin vedin pelkästään sen joo, mukaan. Joo. Kokeilit pikkasin, kun se huomasi, että se tuntuu hyvältä, niin sitä alkoi noudattaa sitä. Joo. Tuossa oli tosiaan, kun mä olin jo sen 13 vuotta varmaan treenannut. Ja muista, mulla oli niin karsee sellainen, että mä en uskaltanut aluksi sanoa kenellekään, että mä syön illalla hiilari. Mä olin silleen vittu, että toivottavasti kukaan ei saa selville. Oli niin sellainen, tiedätkö, että nyt tää on niinku suurimman luokan moraussyntiä, mitä voi olla olemassa. Ja sehän on hauska, kun nykyisin se tiedetään aika hyvin. Siinä on kaikki nämä, mähän joudun edelleen. Moni kyselee aina silleen, no mitä sille kasvuhormonivasteelit käy ja bla bla bla. Joo. Se on sellainen, että vaikka mäkin olen kirjoittanut siitä monen kertaan, niin edelleen joutuu sen, kun se, siitä oli itse asiassa joku jopa tällainen, mun mielestä siitä oli käyrät, mä muistan miltä ne näyttää ne käyrät sille kasvuhormonin tuotannolle ja tollaselle, että kun oli joku syönyt lähempänä nukkumaan menoa hiilaria ja joku toinen ryhmä ei, niin se vaan viivästyy se kasvuhormonin tuotanto, mutta se tulee edelleen siellä unen aikana. Ja toinen homma oli se, että yöunen aikana, niin sun perus se metabolian taso, metabolic rate, kalorin kulutus käytännössä, niin se ei laske. Niin kuin syö hiilaria. Ei vaan se ei laske ylipäätänsä. Niin, siellähän on ihan älytön se mekanismi. Hirveet korjausprosessit on käynnissä. Matsapuksuttaa täysin, kun yö puhdistaa kroppaa. Että siellä on niin sisäelintätasolla niin ihan älyttömästi sitä aktiivisuutta. Joo. Se on jännä se, että äkkiseltään se kuulostaa tosi loogiselta, että yöllä kun sä nukut, sä oot lepoasennossa, niin sä et kuluta kaloreita, sä et varsinkaan kuluta hiilareita tolleen noin. Että se on ihan turhaa syödä, kaikki menee läskiksi. Mutta kun todellisuus on se, että siellä sit, tiedätkö, muodostetaan glykogeenia, sitä käytetään, sitä energiaa sitten, ja sillä oli kaiken näköisiä leptiinitasoihin jopa niin kuin absoluuttisesti parempia vaikutuksia adiponekteineihin sun muihin, niin se, että sä syöt illalla hiilareita, niin se on monelta kantilta jopa parempi ratkaisu kuin se, että sä illalla jätät hiilarit nolliin ja syöt sen aamupäivällä. Ja mähän oon vetänyt itse sitä viimeiset 8 vuotta. Joo, se on tosi toimiva. Mulla ei niin pitkään, mutta niin kuin vuosia tullut samaa protokollaa. Tässä oli 7 vuotta se on mulla. Mutta se on niin kuin, se on. Ja toinen, mikä sitten tekee toimiva, on se, että kun siellä on kuitenkin samat makrosuhteet ja kalorit, mitä syödään, niin silloin tuommoinen jaottelu tarkoittaa sitä, että jostain se siirretään sinne. Jep. Ja se aamun tavallaan proteiinipitoinen aloitus on. Tai rasvapitoinen. No pikkasen joo rasvaa, mutta lähinnä proteiinia se on mulla nykyään enemmän. Että jonkun verran rasvaa tulee siinä, niin mä syön aika low fattina tällä hetkellä. Mutta tavallaan niin se taas tekee sen, että se koko aamupäivän se vireystila ja jaksaminen on ihan eri tasalla. Aivan. Joo, en nälästä se tietoakaan. Joo. Mulla on nälkä iltaisin. Joo, me koivat. Mutta ihmiset on varmaan vieläkin huolissaan noista. Se on jännä, noin niinku eri tämmöiset hormonaaliset vaikutukset, mitä sitten, mitä ruokailu, tämän tyyppinen ruokailu blunttaa yhä aikana kasvuhormonitasot tai tuommoiset liikkeet salilla nostaa testosteroniarvoja. Niin kuin ei ne loppujen lopuksi. Nämä on nyt niitä asioita, kun puhuttiin äsken oleellisten erottamista epäoleellisista asioista, niin kun ei noista ole mitään takeita. Noista ei ole mitään takeita. Se on ihan sama paljon kuin sitä on tutkittu, mutta kun sun pitäisi tietää, että miten sinä ja sinun kroppasi juuri sillä kyseisellä hetkellä reagoi siihen vasteeseen, minkä jonkun asian pitäisi hormonaalisesti tehdä. Ja toinen on se, että ne hormonaaliset vasteet on aina systeemisiä asioita ja niiden merkitys, niin me silloin yhden kerran puhuttiin versus niihin lokaaleihin asioihin, niin on toissijainen. Lihaskasvukannalta. Ja vielä se, että nämä on endogeenisia. Niin, just näin. Eli nämä on ihmiskehon oman luontaisen tuotannon sisällä ehkä pieniä muutoksia aiheuttavia, mutta se tiedetään jo nykyisin jossain määrin, että niin kauan kun liikutaan fysiologisilla hormonitasoilla, niin sille ei ole todellakaan silleen, että sanotaan testosteronin taso, siitähän on olemassa se joku käyräkin silleen, että sä oot vaikka, että se sun perustaso on joku X määrä, mikä on siellä asteikon alarajan, mutta kuitenkin sisäpuolella, että sä oot ns. Terve. Niin sä voit ihan hyvin kolminkertaistaa sen ja pysyä edelleen asteikon sisäpuolella ja sä pysyt edelleen sillä fysiologisella normituotantoalueella, mutta ei se tarkoita, että sä kehityt 3 kertaa pahemmin. Sä saatat kehittyä 13% paremmin. Niin. Tai sitten et yhtään paremmin. Niin, se voi olla jopa niin. Se on niinku. Et pointti on lähinnä se, että oletko sä epäterveessä tilassa, mikä on alle luontaisen tuotannon ja tollasen, mitä sä yleensä esimerkiksi kisadietillä oot siellä pohjalla. Joo. Tai jos sulla on jotain puutoksia, vaikka ihan hillitön joku sinkin puutos tai tollanen, jolloin sä et pysty tuottaa, tai sä et syö rasvaa ollenkaan, sulle ei tule kolesterolia ja niin edelleen.
Joo, siinä kohtaa, kun sä korvaat ne puutokset ja käytännössä sä meet siltä vaikka hypogonadistiselta tasolta, silleen ihan normaali, että sä oot taas terveyden kirjoissa, joo, niin sillä on iso vaikutus siihen, mitä sä voit ja joo, miten sä treenaat ja miten sä kehityt. Mutta sitten... Se isompi vaikutus siinäkin todennäköisesti ei tule tavallaan sen systeemisen vaikutuksen kautta suoraan lihaskasvuun, että siellä testosteronin arvot esimerkiksi on korkeammat ja sitten tavallaan reseptoritasolla, vaan se on ylipäätään varmaan se, että sä voit paremmin, sä pystyt jaksaa treenaamaan vähän paremmin, niin kuin pitkällä ajalla palaudut paremmin. Eli se voi olla, että jos sä vaikka vaan palautuisit paremmin ilman sitä testosteronin tasojen normalisoitumista, niin se olisi jo ihan sama vaste lihaskasvu. Joo, kaikki tollanen. Tiedetään, kun me ollaan molemmat ratsastettu siellä alle viitearvoja, meikäläinen varsinkin niin vuosia, siis todella pahasti silloin. Et se on niin kuin... Mulla se on onneksi ollut aina vaan se, just se kisadietin loppupuolisko ja sen jälkeinen palautumisperiodi, mutta kyllä mullakin oli jossain kohtaa puoli vuotta vielä kisadietin jälkeen. Mutta se, siis toi on sellainen, että just se, että illalla ei hiilareita, niin se on sellainen jännä, että siitä joutui tavallaan sitten hirveällä uskalluksella pääsemään irti. Ja nykyisin se on aika peruskaava, kun tiedetään, että se on ihan oikeastaan jopa hyvä. Ja... Eikä se ole mikään sellainen, että se on pakko tehdä. Kun on ihmisiä, jotka saa hyvin unta, vaikka ne söisi ihan, vaikka ne menisi palastolla nukkumaan. Niin, jos tykkää syödä aamulla puuroa ja illalla munakasta, niin sen kun vetää, jos saa vaan unta. Niin. Mutta mun mielestä se oleellinen avainsana tuossa on se, että uni. Että milloin sä saat sen unen. Kyllä. Ja siitä lähtee tavallaan se kaikki muu. Joo. Puhuttiin tästäkin tuossa, noin mullahan oli sellainen, kun mä vedin silloin 2008 kisadietin jälkeen sinne 2011, niin siinä oli välissä se mun, se oli sellainen ihan tietoinen iso bulkki. Joo. Et mä halusin nähdä, että saisinko mä sellaisella mittavammalla pitkän, siinä oli pari vuotta mä olin varannut siihen bulkkiprojektiin, ja mä vedin siitä, kun mä olin lavalla joku 95-96 kiloa tai jotain, niin mä vedin siitä itteni 125-126 kiloseksi seuraavan parin vuoden aikana. Joo. Ihan rauhassa ja mä tein sen, kun mä tiesin, että mä bulkkaan niin korkealle sen painon, niin mulla oli sellainen, että mä yritin syödä mahdollisimman ns. Puhtaita bodyruokia. Mm. Ja se tarkoitti muun muassa täysjyvä riisiä ja täysjyvä pastaa, kaurahiutaleita ja kaikkea tällaista. Ja se jälkikäteen ajateltuna oli aika helvetin typerä veto, koska mulla oli, mä laskin jälkikäteen, mä söin niin paljon noista lähteistä, niin mulla oli varmaan niin kuin heittämällä yli 100 grammaa kuitua päivässä, mitä tuli, koska mä käytin tuollaisia tosi kuiturikkaita lähteitä, ihan vaan silleen, kun nämä oli ns. Nämä puhtaimmat bodyruoan lähteet, niin mulla oli pakki turvoksissa aamusta iltaan puoli vuotta, varmaan sitä kautta jopa niin kuin inflammatorinen tila päällä, kauhea olo, ja mulle tuli vähän jopa antipatia ruokaa ja syömistä kohtaan psykologisesti, ja se ei ollut kauhean hyvä olotila. Plus sitten myöhemmin mä jostain sain niin kuin vielä luettua sitä, että liika kuitu muun muassa sitoo IGF-1 kehossa, että se ei ole hyvä sille anabolialle edes. Se ei ylipäätänsäkään, niin sitten se oli sellainen, että sen vaan joutui itse tavallaan tyhmänä tekemään. Eli mulla oli toi on eikä silleen virhe, että sulla vatta voi huonosti ja silti vaan niinku tavallaan toteuttaa sitä ravitsemusta ja ehkä miettiä, että miksi tämä on vatsa. Mutta tiedätkö, kun tossa oli, siinä oli se sama vähän sellainen jääräpäisyysmeininki, että nyt bulkataan ja bulkatessa pitää vaan mukisematta syödä vittu enemmän ja tiedätkö, force feedata sitä kroppaa, että sillä se lihasmassa tulee. Tai siinä oli vähän tällaisia HC-asennejuttuja. Koska sehän olisi todellisuudessa ollut mulle paljon fysiologisesti parempi, kun mun kalorit oli niin suuret, jotain niin kuin päälle 6 000 päivittäin siellä sitten bulkin huipulla ja treenasin kerran joka toinen päivä loppujen lopuksi siellä, kun mulla oli se, että jos mä treenasin joka päivä, niin mä en enää saanut syötyä riittävästi, että mun paino olisi noussut. Joo. Niin mun nyt treenaan, mä treenasin dogcropilla pääasiassa siinä kohtaa ja sitten volyymikiertoja siellä välissä. Joo. Joka tapauksessa 6 000 kaloreilla, niin se, että mä olisin ottanut vaikka valkoisesta riisistä ja valkoisesta makaronista, niin se olisi ollut paljon parempi kuin se täysyveriisi, täysyvä pasta ja kaikki tollanen. Ja, koska sitä kuitua olisi edelleen tullut enemmän kuin riittävästi, mutta mä olisin voinut paljon paremmin. Ja se olisi ollut, silleen, se olisi ollut, koska liika kuitu, se on ongelma siinä, missä liian vähän kuitua. On. Ja silloin, kun sä rupesit bulkkaamaan sitten muun muassa 2012, kyllä mä muistan, kun sulla oli vähän sellaista, että sä ehdotit siellä jossain kohtaa, että sä söisit just jotain täysyvää jotain tuollaista, niin mä osasin siinä kohtaa, että älä tee sitä samaa virhettä. Niin, no joo. Silleen. Toki sulla oli se, että sinähän sä vedit... Mä vedin reen juomista vaan ihan älyttömän määrä hiilaria, että se toimi mulle, vaan koska ne kalorit oli muuten aika korkeat. Ja sitten
mulla imeytyi, se on Vitarko silloin, niin se oli vaan semmoinen, että se imeytyi ihan älyttömän hyvin reinen aikana. Sitten mä mietin sen silleen, että mulla saattoi olla se parista grammaa Vitarkoa per treeni. Ja. Niin okei, fysiologisestihan ei ole tuommoista tarvetta hiilarille reinen aikana. Että sanotaan 100-150 grammaa, sillä saa varmaan ne maksimihyödyt, mitä fysiologisesti on saatavissa. Mutta sitten mä ajattelin, että miksi en laittaisi enemmän kuin siitä, josta imeytymishaittaa. Se on niin kuin otollinen aika kuitenkin tarjota kropalaista hiilaria reinen aikana ja heti reinin jälkeen. Totta kai. Niin miksi mä lyön niitä sinne sinne? Joo, joo, joo. Niin se oli vaan jotenkin niin kuin hyvin käytännöllinen ratkaisu. Iskeä sitten pari kolme kauhaa Vitargoa lisää sinne, niin kun siitä ei ollut juuri siitä ei ollut ongelmaa reinen aikana. Sitten toinen oli se, että no kyllä mä välillä sillä omalla bulkilla sitten, kun jos mä en muuten saanut kaloreita mistään. Joo. Mä muistan, kun mä kävin aina esimerkiksi Tampereen toimistolla silleen, että mä tein siellä jotain hommia silleen pari päivää, niin mä otin vaan sitten kaupasta jotain niin kuin nopeinta mahdollista, jotain suklaarusinoita, mitä mä vetelin Protskudrinksun kanssa silleen. Ei siis siinä kohtaa ollut niin isoa tämä merkitystä sitten, niin kuin kerran viikossa. Mutta mä ehkä niin kuin jopa himassa olin vähän liian tarkka silleen, että mä olisin ihan hyvin voinut vähän jotain, jotain niin kuin muutakin ruokaa. Kuin syödä vaikka niitä sun peanut butter jelly sandwich. Niin just näin, just näin. Se olikin silloin maistuvaa. Kuitenkin ihan niin kuin perus. Hyvässä imeytyvässä muodossa, joo, niin kuin helppoa vaaleita leipää. Niin. Sitten tällainen, mikä mulle tuli mieleen, minkä mä oon tehnyt tämän virheen, vaikka mä oon ollut tietoinen niistä riskeistä, mutta se vaan piti käytännössä havaita, että ei tule toimimaan, niin ensinnäkin oli 2011-2012. Kun 2011 mä pääsin sinne MMiin Tallinnaan, ja sitten mä olin siellä alun perin 8. Mä olin ihan tyhjä siellä lavalla ja tolleen. Mutta loppujen lopuksi, kun siellä pari jätkää kärähti edeltä, niin mä sain sen 6. sijaan. Ja sitten mä olin silleen, ei saatana, että se jäi niin lähelle, tiedätkö, se. Mä silloin ajattelin, että nyt tosta voisi, koska mä en ollut siellä optimikunnossa siellä MMissä. Mä ajattelin, että jos mä pääsin vaikka niin samalla lihasmassalla, tiedätkö, samassa kireydessä, niin olisin vaan täydempi lavalla, niin mä voisin olla 6. Mä voisin päästä MM-finaaliin seuraavan vuonna. Ja mähän lähdin siitä sitten, mä vedin pienen reversen siinä ja tolleen, mä pidin itteni tosi tiukas kunnossa. Joo. Ja sitten mä vedin ihan riskillä 12 viikon kisadietin sinne SM. Ja se toimi siihen saakka ihan ok silleen, että mähän olin, niinku, en mä ollut niinku kireä siellä SMissä, mutta se oli silleen, että mä olin niin lyhyen aikaa vielä dietannut siinä, että sitten viimeistelyt vielä silloin skulasi ihan ok hyvin ja mä voitin täysin tuomaripisteen sen. Se SM-kisa ja sain siitä niin kuin alustavasti sen MM-kisapaikan, mikä myöhemmin sitten niin kuin valahti, valahti pois. Mutta se, niin se alkoi sitten, kun mulla oli sen jälkeen oli jotain sitä Norway Openia ja sitten oli se PM-kisa siellä Herningissä tolleen noin. Niin viimeistään ehkä siinä jossain Herningin kisojen jälkeen, kun mä rupesin tietysti ryydyttää hulluna, niin se oli selkeä, että mä en ollut käynyt todennäköisesti sellaisella kunnon setpointti-alueella siinä kisadiettien välissä. Sitten, eli mä olin pitänyt itteni liian tiukas kunnossa, vaikka mun kalorit oli ollut ihan hyvät, tolleen, mutta mä katsoin just äsken joku viikko sitten niitä vanhoja kuvia sieltä, mä olin niin kuin tosi tiiviissä kunnossa silloin NS off-seasonilla. Niin se, että 2 kisadietin välissä mä en päästänyt itteeni riittävän sellaiseen luonnolliseen rasvaprosenttiin, niin se oli jälkikäteen ajateltuna helvetin iso moka. Ja mä en vaan silloin ehkä tajunnut, että mun olisi pitänyt vielä pari kiloa siihen päälle ottaa rasvaa tolleen. No mä ajattelin, että kyllähän tämä onnistuu ja treenit kulkee ihan ok ja on vaan vähän nälkä koko ajan. Ja niin, tuossa on taas se, että se erotus siitä kisakunnosta, se normi off-kunto, jos se on liian iso, niin silloin tuommoinen tiheästi kisaaminen ei ehkä onnistu, koska siitä on helposti seurauksena just. Ja mä tarkoitan negatiivisessa mielessä sitä liian isoa, vaan että niin kuin ei, kun se on mulla se on aina hankala. Joo, semmoisessa niin luonnollisessa tilassa, niin kuin sanoit siinä välissä, niin käytännössä se on yhtään samaa diettiä sillä tavalla koko aika. Joo. Se on niin pitkä dietti sitten. Joo, ja se näki siinä sitten, että se rupesi se kroppa tosissaan väsymään. Joo. Väsymään siihen touhuun. Mulla lakkas hiusten kasvu, ne hiukset meni harmaaksi ja tolleen noin. Ja sitten mä tein vielä sen helvetin mokan siinä, että sitten kun multa evättiin se MM-kisoihin pääsy siellä viikkoin MMiä, jolloin käytännössä nehän oli maksettu ne matkat, jo liitto oli maksanut ne matkat ja tolleen noin, mutta se oli vähän se, kun silloin oli uusi tuomaritoimikunta silloin, ja ne oli evännyt mun lisäksi niin kuin esimerkiksi siellä Markus Heinäseltä, Rami Aaltoselta PM:t ja Arnolditsu, muut vaikka ne olisi ollut omakustanteisia, ja Rambo olisi voittanut PM:ssä sen superin, jos muistat minkä näköisiä siellä oli. Niin en mä ollut se ainoa uhri siinä kohtaa sille liian tiukalle linjalle, että ketään ei päästetä nyt nolaamaan Suomen mainetta ulkomaille.
Mutta mä olin ehkä se, sanotaan, näkyvin esimerkki siitä. Mutta anyway, mä tiesin, että nyt tää on tosi riskaabeli homma, että mä haluaisin edelleen jatkaa. Sitä, että mä pääsisin sinne lavalle, niin mä pidin siinä sellaisen 10 viikon mukamas offin. Niin joo, sitten mä jatkoin kevääseen, niin se oli se vihoviimeinen niitti. Joo. Se oli sellainen, että musta tuntui siinä 10 viikon kohdalla, että kyllä tää nyt alkaa olla vähän jo palautunut tää kroppa. Ja se meni vielä silleen, että kun mä aloitin uudestaan siitä diettaamisen, niin se eka 5 viikkoa toimi. Mutta sitten sen 5 viikon jälkeen, niin pam, ihan kaikki liinat kiinni. Ja sen jälkeen se oli silleen, että mulla ei koskaan kroppa tapellut niin paljon vastaan. Vaikka mä tein kaiken paremmin kuin mitä mä oon, niin se oli, silloinhan mä olin joka ikisessä kisassa silloin 2013 keväällä. Niin mä olin sellainen, että se kaikki mitä yritti edes tankata, niin meni nesteeksi. Se ei mennyt lihakseen, se oli sellainen tyhjän näköinen eloton pussi se lihas ja tuli vaan nestettä. Et se oli ihan ok ehkä se mun Sunday Fjord Openin kondis silleen, että mutta ei sekään, kyllä siitä näki sen, että se oli tosi väsynyt se kroppa. Mutta siinä mä tein sen, että vaikka mä tiesin etukäteen teoriatasolla ton riskin, että jos on liian tiheästi kilpailu, niin mun vaan oli pakko se käytännössä nähdä, mikä mulle on liian tiheästi. Koska onhan toisia tyyppejä, esimerkiksi Tuukka Heikkinen on sellainen esimerkki, että sehän on joka ikinen kerta, kun se on kisaamaan lähtenyt, niin se on tehnyt sen, että se kisaa ekaksi keväällä ja samana vuonna syksyllä. Niin, ja se on useimmiten jopa niin päin, että se on parempi syksyllä. Et siis toi ei ole mikään sellainen universaali sääntö, että ei voisi mukaan. Mä kerran kokeillut itsestä itse asiassa viime kisakaudella. Se, että oli kevätkisa ja sitten heti perään se syyskisa. Ja kyllä sekin mä olin selkeästi parempi sun syksyllä. Siis toi on ihan sellainen, mutta mä esimerkiksi omalla kohdalla havaitsin, että ei mitään toivoa siinä puolella. Koska mulla se on varsinkin, no säkin tiedät sen mulla, että vaikka mä pääsen sellaiseen kohtuuhyvään kuntoon, että vaikka takareidet erottuu, niin siihen mä pääsen ihan perusdiettaamisella. Mutta se, että sitten siitä pääsee eteenpäin, niin se vaatii 20 viikkoa. Pelkästään suurin piirtein sen niin kuin pakararasvan polttamista ja sekään ei kauhean helpolla lähe, että se on niin kuin ihan niin kuin kropan ryydytystä sitten ihan jollain 1500 kaloria. On niistä eikä sekään, että se palaako ne viimeiset rasvat sieltä vai ei, mutta se, että se kroppa ei näytä tankkauksia vastaan kunnolla. Se näyttää niin pahalta. Siis se on yllättävän merkittävä, miten paljon se vaikuttaa se, että miten hyvin se kroppa, miten responsiivinen se on sitä perustankkausta varten. Koska mä muistan silloin, 2008 niin kuin, mä olin todennäköisesti paljon pahemmassa jamassa silleen, niin kuin ylirasituksen osalta, mutta se kroppa oli responsiivinen jostain syystä, kun se oli vielä nuori. Niin silti tuntui, että mä en pysty fakkaamaan sitä siinä lopussa. Siis silleen ihan sama vaikka kuinka paljon söi. Mitä tekee, niin se, ja sama hommahan oli esimerkiksi Jevellä. Ojalla, siis silloin kun se 2014 sen uran paras kondi, silloin kun se saisi sinne Junnu EM:iin. Niin mä muistan, kun se ihmetteli itsekin silloin aamulla, että kun kaiken mahdollisen se söi siellä Santa Susannan buffeteissa 3 päivää ja sitten vielä aamulla, se oli silleen, että se ei saanut sitä mitään muuta kuin paineistumaista kondista. Ja sitten se yritti vetää siitä seuraavaan syksyyn. Niin olikin, ja se oli ihan erinäköinen. Niin se oli sellainen, että mikään ei enää toiminut. Ja sitten itse asiassa jopa vuosi myöhemmin, niin se ei ole mun mielestä enää pystynyt duplikoimaan ihan sitä samaa kondista, että se ei ollut niin responsiivinen se kroppa, vaikka se on päässyt ihan yhtä rasvattomaksi kyllä. Et siinä on hirveä vaikutus sillä, miten sellainen fressi ja napakka ja miten hyvin sun keho vastaa nimenomaan siihen tankkaamiseen siinä lopussa. Ja se on vähän sellainen, se on kinkkinen juttu. On. Mutta ei siis tollasia virheitä, tuleeko sulla mieleen jotain niin kuin yksittäisiä pieniä tai isoja vielä? Mä en tiedä oikein ehkä noihin kisaviimeistelyihin, jos miettii, niin nehän on mulla ollut tosi vaikea. Niin sulla on vähän eri tavalla. Sullahan ei kondis ei mene huonoksi, mutta sulla tulee muita ongelmia, niin kuin että sun ruoansulatus jumittaa ja sitten pakki voi olla. Mulla on ollut vaikea saada täyteen. Se on totta. Se on ollut tosi vaikea. Sitten ehkä niin kuin siinä on ollut, onko se ollut liian arka jalka, koska me ollaan joka kerta kun sitä tankkausta protokollalla on tehty, siellä on ollut muutoksia, mutta aika pieni. Niin, että tavallaan uskaltaisiko sitä nyt ensi kerran kokeilla sitten jotain erilaista, mitä ikinä se voikaan sitten olla. Mutta toi on ehkä mulle semmoinen virhe, mun on hirmu hankala noista kisavalmisteluista, niin lähteä kokeilemaan. Mä periaatteessa semmoinen hyvin varmoja vetoja, mitä me ollaan tehty, nehän ei ole enää toiminut. Ei. Että toimi silloin vähän pienempänä paremmin. Joo. Eli kropalla käytännössä. Eli nyt se käytännössä vaan johtuu siitä, että kun lihasmassa on enemmän, niin sitten se tavallaan, että minkä tyyppinen kroppa mulla on. Että mullahan on ihan semmoinen tavallaan siinä mielessä superurheilijan kroppa, että miten se hyötykäyttää glukoosia. Mikä on hyvä asia rasvanpoltossa ja dietillä ja tolleen noin, että voi syödä suhteessa paljon ja silti se rasva palaa siellä. Mutta tankkauksesta tulee tosi iso ongelma, kun pitäisi saada iso määrä
niin kuin hiilari ajettuu sinne, että se ei ensinnäkään jää tyhjäksi. Joo. Mutta samaan aikaan ei saisi olla pakkitukossa ja tolleen noin. Ja sitten kun miettii sen, ja sitten se iso määrä hiilari aina lyö sen pienen riskin nesteen. Siitä, että se tulee nesteeseen. Että jos mulla aikoinaan riitti pienempänä niin tankkaukseen ja semmoinen tonni 200, mitä esimerkiksi tehtiin jonnekin Espanjaan. Joo, se on siihen lihasmassaan aika paljon kuitenkin. Oli siihen. Siis se oli nimenomaan, että sulla oli se, että joutui todella puskea sitä tankkausta. Mulla oli silloin ihan sama ongelma. Mutta se oli vaan pienemmän lihasmassa. Se oli helpompi hallita. Nyt on silleen, että jos miettii normikaudella, niin mulla on ne matala hiilarin päivät on 400 grammaa. Ja mä tyhjinen sillä ihan siis raivolla. Että jos mä syön niin kuin viikon 400 grammaa hiilaria päivässä, niin mä oon aivan kasassa. Aivan länässä kasassa sen jälkeen. Että niin kuin antaa perspektiiviä ehkä siihen, että tavallaan minkälainen se kroppa on, mutta sitten se, että uskaltaisi kokeilla rohkeammin niitä asioita siinä kisaviimeistelyssä, kun mä oon niin hermoilija siinä, niin sitten yrittää mennä sillä semivarmalla protokolla, mutta se, niin kuin, se vaan jättää tyhjät sut niin, että se nyt ei ole vaan toiminut. Ja sehän oli, kun silloin niihin viimeisiin kisoihin, niin Mutantti veti sulle niitä viimeistelyä, niin sekin alkoi olla, sekin joutui vähän niin kuin pyörittelemään päätänsä, että vittu mikä kone sulla on, että ei se ole tollaista nähnyt koskaan. Ei se voi olla silleen, että mä syön 2 kiloa hiilaria tyhjä seuraavana päivänä. Silleen, että se on ihan jäätävä se. Se on tosi haastava siinä kohtaa. Sitten se tyhjä kondis mulla, jollakin se voi näyttää hyvältä, mutta jos mä oon tyhjä, niin se on kamala. Mutta se oli sitä jo klassikkiaikana. Ei, mutta mullahan on ihan sama. Mulla on sellainen, että mulla on niin kuin jopa 2 tuomaria on mulle sanonut, kun ne on nähnyt mut joskus niin tyhjänä. Se on niin kuin vittu, että ei kyllä uskoisi, että on sama jätkä kuin sitten, että jos on ollut lavalla taakattuna tolleen. Mulla on niin hirveä ero. Taas sitten on joku, sanotaan Jarkko Mihailov jo klassikkiaikoina, että sillä on sellainen luonnostaan korkea verenpaine. Ja mä muistan, että sitä se piti melkein vaan jättää sellaiseksi semityhjäksi. Joo. Että se oli kuiva, mutta se näytti ihan yhtä paineiselta. Ja se oli taas niin päin se kroppa, että se oli aika hyvä silleen, että pikkasen tankkaa varoa, ettei mene yhtään yli. Just näin. Ja näyttää hyvältä, että se sellaisena semityhjänä. Mutta sitten taas tällainen, että jos on tosi, mä aina leikittelen, että mun supervoima on, että mä oon uskomaton tyhjenevä mies. Siis mä tyhjenen niin helvetin tehokkaasti ja nopeasti. Niin sama sulla. Sulla on vielä ehkä nykyisin jopa nopeampaa se. Joo, ja sitten siinä on se ristiriita, että niinku Et kun yläkropasta puuttuu se täyteiden tuoma paine, se tyhjä näyttää yksinkertaisesti pehmeältä. Mutta jalat on tosi krispit. Se on jännä. Sulla on jalat. Jalassa ei ole painetta, vaan ne on ihan semmoiset kuivat koppurat, niin ne on todella erottuvat silloin. Ja sitten se on niinku, millä sen saisi? Glukoosi, menkää vaan yläkertaan. Niin. Ei, mutta näistähän on näistä viimeistelyistä taas. Tämä on meille vähän tällainen. Ehkä silleen tavallaan, että olisi rohkeutta ensi kerran uskaltaa kokeilla jotain muuta, koska nyt on semmoiset 3 mm säätövarrat vaan sen takia, ettei tekisi mitään virhettä, niin on ollut sitä uskalluksen puutetta tuossa. Joo. Mutta siis tämähän on nyt, että me ollaan nyt jo 1,5 tuntia tätäkin aihetta melkein käsiteltyä. Mua vähän niin kuin nauretti se, että virheet, mitä on tehnyt vuosien varrella. Jos mä kävisin kaikki läpi, niin tämä olisi joku viiden podcastin sarja. Et varmasti tästäkin jäänyt paljon juttuja väliin, mutta ehkä se isoin homma mua eniten harmittaa ne virheet. Siis tyhmät virheet. Just se, tiedätkö, se kuningasliikekyykky harmittaa mua tosi paljon, koska mä olin niin fucking jääräpää sen kanssa. Ja mä kärsin siitä tänä päivänä edelleen noiden polvivaivojen ja tollasten ja ison perseen pienen etureiden, koska sehän menee myös niin päin, että jos sä treeniuran alussa kasvatat itselläsi niitä lihaksia, jotka on helpommin hermottunut. Ja siellä on varaa vähemmän loppuun. Se on se absoluuttinen lihasmassa maksimi, mistä tässä just puhuttiin joku aika sitten. Niin sitten sinne jää ikään kuin vähemmän sitä kokonaiskasvupotentiaalia. Ja sitten kun se vielä pitäisi saada niihin huonosti kehittyviin ryhmiin, niin se on paha yhtälö. Joo, kun kyllä mun olisi se pitänyt vähän nopeammin. Joo. Tavallaan suostua hyväksymään, että tämä kyykky ei nyt, tämä fucking vapaa tankokyykky niskassa, niin tämä ei nyt vaan mulla ole se paras. Että saisi sen hyväksynyt, se olisi ihan jäätävän kovat jalat tällä hetkellä. Älä, nyt rupeaa vituttaa. Ei, voi vittu oikeasti. Aivan semmoiset niin hirveät pussihousut, semmoiset kuin vanha ja golfhousut. Että sulla on ihan oikeasti lopeta. Mulla oikeasti alkaa tulla niin höyryy korvista. Mulla on niin saatanan vihane itselleni. Ai sen takia, kun kyykänny eikä päässyt eroon siitä vittu 15.
vuotta sitten. Joo, siis kun mä olisin aiemmin tajunnut mennä vaikka smittiin tai etukykkyyn tai jalkapässiin tai häkki on ihan paras, niin vittu. Mä olisin säästynyt niin paljon, että mä olisin pärjännyt paremmin kisoissa, mulla olisi ollut paljon, ei saatana. Ja tollaset tyhmät jutut. Vetelee lyijykynälle just törkkiä tuossa rannevaltimoa auki. Se ei auke sillä. Mutta se on totta, että tyhmät virheet on semmosia, niitä tulee välillä tehtyä, mutta sitten olisi oleellista se, että niitä ei tekisi hirveän montaa kertaa samoja. Ja just tossa oli se, että 3 vuotta, vai mitä 4, vai, niin. Siis itse asiassa taisi mennä pidempään. Jos mä nyt, ei, mulla meni pidempään, se oli 2004 vai 2003. Joo. Siis mä muistin, se oli, mä olin varmaan ainakin 5-6 vuotta treenannut, ja se oli se kyykky, mitä mä olin tahkonut niin saatanasti, ennen kuin mä jossain kohtaa, 2000, olisiko 2, 3, 4, jossain siinä kohtaa, niin mä tajusin, että nyt mä vaihdan etukyykkyä, että tämä takakyykky ei toimi. Ja sitten vasta alkoi ensimmäistä kertaa tulla etureisiin jotain kehitystä. Ajattelin, että sä olisit silloin mennyt Espanjaan hetkeksi. Mulla olisi hirveät pussihoususviipit. Ei mitään polvikipuja, ei mitään. Antonio, no. Poko mas. Joo. Ja sä et ois uskonut sitä. En olis. Mä lähden himaan. Vitu. Tiedät sä löysää pumppailu treeniä. Saman tien Helsinkiin takas. Vittu mä tonne mennään ikinä. Joo. Ei tiedä mistään mitään. Joo, no mut ei se, ei mene kaikki aina putkeen. Ei. Mut toi on sellainen, mistä mä ajattelen vähän vihane. Joo. Mä enää ole. Siitä on 15 vuotta. Se elämä on. Ehkä tuossa sanoit virheitä. Sitten mennäänkö vielä näihin meidän perinteisiin kommenttiosioihin? Otetaan vaan, joo. Eli mulla on taas printattuna näitä. Yksi niistä käsiteltiinkin jo se, kun siellä ei uskottu natikkamaksimiin. Joo. Mikä on mun mielestä aika erikoinen, koska se ei ole mikään uskomus, vaan se on aika... Niin, kyllä. Eli tuossa on sulle. Käydään sieltä jostain läpi. Eli... Luhtasen Tomi tässä. Joo, Luhtasen Tomi, eli mun vanha junnuklassikki valmennettava, ihan hyvä tyyppi. Se oli tuosta sanonut, kun kyllähän lähtökohtaisesti sidokudokset ja passiiviset sitoja palautuvat. Okei, okay. No joo, mutta siis adaptoituvat hitaammin kuin keskushermosto. Yleisesti tiedossa ollut järjestelmien palautumisajat, 1 hermostollinen taito, 2 luurankolihaksista, 3 keskushermosto, 4 sidekudokset. Joo, siis se viittaa siihen, kun me, oliko se siinä edellisessä jaksossa puhuttiin, mä heitin sen, että mun mielestä se palautumistarve tai tällainen menee siinä järjestyksessä, että nopeiten palautuu lihaskudos, koska siellä on hyvä verenkierto ja tollainen, että kyllä ne niin kuin mikrovauriot korjataan nopeasti. Sitten siinä välissä olisi ehkä tällaiset, ei nivelet, mutta jotkut jänteet ja tällaiset, koska niissä on semiverenkierto ja sitten ehkä hermosto vaatisi eniten. En mä väitä, että mä olisin siinä täysin oikeassa, se on vaan ehkä mun oma sellainen kokemus, että niin, mulla aivan. Ensimmäisenä tulee vastaan aina hermoston palautuminen ja viimeisimpänä tulee vastaan se lihaksiston palautuminen, kun taas jotkut jänteet, niin ne alkaa tulla vasta, että jos mä esimerkiksi pusken itseäni tosi kovaa, mulla on kova volyymi tai jotenkin kova vaan se treenirasitus, niin ensimmäisenä se hermosto iskee vastaan. Joo. Esimerkiksi jänteet ei rupea kipuilemaan niin, yhtä nopeasti. Joo. Ja ehkä se on se, että tässä puhuu adaptoitumisesta. Sehän on eri asia kuin se, että mistä rasituksesta ne pystyy selviytymään. Joo. Että varmaan se, että jänteet vahvistuu, niin se on varmasti se hitaampaa. Se varmasti on tosi, ja onkin hidasta. On. Joo. Ja sitten toisaalta on se niinkin, että sit jos ollaan oikeasti raju hermostollisen ylikuntotilaan jouduttu, niin kyllähän sieltä toipuminen saattaa kestää pahimmassa tapauksessa joku vuoden. Joo. Että se on niin kuin, mutta tosissaan niin... Joo, ei se, siis tämä on vähän tällainen, ja toki itse asiassa Luhtanen on mun mielestä, nykyisin se vetää voimanostoa, sillä on ihan mielenkiintoisia rautoja, mitä se nostelee, mutta se oli jossain kohtaa, se oli ainakin, että se kovasti opiskeli urheiluhierroksia ja kaikki jotain fyssarijuttuja oli, että se, luotan siihen, että se tietää mua paremmin nämä asiat silleen yleisellä tasolla, mutta niin kuin toi oli ehkä sitä mun omaa sellaista kokemus bro science läppää. Ja just se, että tässäkin on vähän se, että mun mielestä sä et pysty tekemään ehkä ihan yleistä tällaista absoluuttista väittämään suuntaan eikä toiseen, koska se riippuu niin siitä rasituksen tyypistä. Sullahan voi olla tietyn tyyppinen harjoittelu, joka rasittaa esimerkiksi sidekudoksia ihan helvetin paljon, mutta sitten... Taas hermostollisessa. Niin. Tai sitten, että koska sä pystyt manipuloimaan sitä harjoittelua vähän joka suuntaan. Joo. Sitten sulla on joku sellainen Antonion tyylinen, että se ei paljon edes, se on yllättävän, vaikka siellä tehdään erikoistekniikoitakin, sellainen tosi kohdennettu tuntuma, bodaus, hapotetusti,
nousevilla 15 pyramidisarjoilla ja tollasilla, niin se ottaa tosi hyvin lihaskudoksen päälle, mutta hermostolle se ei ole läheskään niin rasittava kuin vaikka se, että tekisi jotain suoria kutosen kasinsarjoja. Et näissä on hirveä skaala siinä, että minkälainen treeni mitäkin järjestelmää rasittaa. Joo. Mutta joo. Sitten... joku pyytää tekemään ruokahaastetta, ei varmaan tehdä. Niistä tulee hauskempi kuin sajapommi. Niin, se on, joo. Sitten, aivan, tämä on tämä iso pitkä kysymys, tämä Timppa Day. Se on itse tehnyt itse asiassa näin, että... tekee siis niinku isometrisiä pitoja vissiin. Tässä. Joo, eli se tekee vaikka kyykyt pausseilla pohjassa joka toistolla, ja, eli stoppitoistoja. Ja sehän on itsessänsä ihan pätevä sellainen tavallaan kuormien pienennystekniikka, millä sä kuitenkin, sä vaan väsytät sitä lihasta enemmän. Joo. Eli jos sä haluat tehdä absoluuttisesti pienemmillä kuormilla kuitenkin lihasta ärsyttävää treeniä, niin vetää stoppitoistot vaikka kyykyssä ja tolleen noin. Mutta tää on nyt ehkä yhdistänyt tän liikaa, kun se sanoo, että Utti on aikanaan maininnut parinkin otteeseen, että kuormitettu venytys on todella hyvä kasvuärsyke hypertrofia treeneissä. Tarkoittaako jotain extreme stressingia vai mitä? Mä oon yleisesti, mä rupesin miettimään, että milloin mä oon siitä maininnut, koska mä oon varmaan tosi monta kertaa siitä puhunut. Mä oon joskus kirjoittanutkin siitä, nythän nämä artikkelit on vähän, ainakin väliaikaisesti ehkä vähän kadoksissa. Vastasit just tuohon seuraavaan. Joo, katsotaan jos saadaan ne uudelle sivustolle jotenkin takaisin. Anyway, mutta ei oikeastaan koskaan ole selittänyt, että miten tai miksi näin on. Siellä on tosi paljon eri juttuja, eli mä oon tavallaan tehnyt sen havainnon aika monesta lähteestä, missä on vertailtu vaikka sitä, että tehdään mid-rangeillä toistoja, jolloin ei käydä varsinaisesti sellaisessa kuormitetussa venytyksessä ollenkaan. Just äskettäin joskus kuuntelin uudestaan sen, se oli Ben Pakulskin ja Dr. Jacob Wilsonin podcasti, siis silloin kun Wilson oli vielä Tampan yliopistolla proffana. Niin sehän selitti siinä nimenomaan tästä longitudinal muscle growth-ilmiöstä, eli siitä kun perus normaali lihaskasvun malli on sitä, että sarkomeereja pakataan lisää rinnan. Silleen, että niitä tulee silleen tavallaan niin kuin vierekkäin lisää, jolloin se lihas paksuuntuu. Ja se tapahtuu kaikessa treenissä, mitä sä teet salilla. Mut sitten on, että on mahdollista saada myös sarkomeerien kasvua, eli lisääntymistä sarjassa. Eli sen lihaksen insertio ja orikon välille tulee lisää sarkomeereja, jolloin se saattaisi teoriassa jopa vähän muuttaa sen lihaksen mallia ja tolleen. No en mä nyt tiedä kuinka käytännössä relevanttia, mutta se on kuitenkin sellainen ilmiö, mikä ilmeisesti on ihan todellinen. Ja se ainoa treenitapa ilmeisesti, millä sitä saadaan aikaan, niin on nimenomaan niissä kuormitetuissa venytyksissä käyminen. Mutta se on dynaamisissa sarjoissa, eli se ei välttämättä vaadi sitä, että sä pysäyttelet sinne. Mutta se oli just esimerkkinä, Wilsoni painotti sitä, että kannattaa käyttää sellaisia liikkeitä, niin kuin vaikka hauiskääntö vinopenkissä käsipainoilla, missä sulla tulee joka toistolla, tulee se venytys siellä, että se on spesifinen nimenomaan se venytys siinä, että sillä sä saat sen. Ja sitten toinen on se, että jos sä oot esimerkiksi vaikka kumpi tahansa, sä oot ikinä lukenut Fortitude Trainingin, eli Scott Stevensonin tämän erittäin järjestelmällisesti kirjoittaman, sehän on treenisysteemi, mutta se käy siinä läpi sitä fysiologiaa taustalla. Siellä on siinä aika pitkä kappale pelkästä venytyksen roolista lihaskasvun stimuloinnissa. Eli jo käytännössä sillä, että sä teet ihan passiivista venyttelyä, niin voidaan mitigoida, eli vähentää vaikka niin kuin lihaskatoa. Et se antaa pienen hypertrofiasignaalin, se pelkkä venytys. Ja sitten kun sinne otetaan kuormat mukaan, niin se voimistaa sitä, minkä takia esimerkiksi DC:ssä extreme stretching on toiminut. Ja sitten siellä oli nämä kaikkein hulluimmat lihaskasvuesimerkit kaikessa tällaisessa tutkimuskirjallisuudessa on nämä lintukokeet. Tiedätkö ne, missä ne oli asettanut jonkun linnun siiven sellaiseen krooniseen venytysasentoon ja sitten se oli kasvanut joku 200% tai jotain. Ja siis sitten se mekanistisesti siinä venytyksessä käymisessä, eli kun sulla on kuormitettu venytys, että teet vaikka flyssin rinnalle, että sä oikeasti käyt vaan siellä venytyksessä, että siinä on se lihas venyy täyteen pituuteensa ja sulla on kuorma siinä päällä ja sitten sä supistat sitä samaan aikaan, kun sulla on paino siellä, jota sä sitten sen venytyksen jälkeen taas nostat, eli sä lyhennät sitä lihasta.
niin se ilmeisesti venytyksessä kuorman kanssa käyminen nimenomaan vapauttaa satelliittisoluja. Niin, eikö se ollut niin kuin, oliko se tässä silleen, niin siihen pitää olla se tietty aika vielä, että jos... Ei vaan se on intraset stretching. Joo, se on se, eri asia. Joo. Se oli se pakuskin oma systeemi. Keskellä sarjaa se 45 sekunnin venytyksen vastalihasryhmällä, jos pumppaa vaikka hauista, tai siis sille lihasryhmällä, mutta ikään kuin jopa jännittämällä vastalihasryhmää, niin teet sen lähestulkoon minuutin mittaisen venytyksen, niin jatkat sen jälkeen sitä sarjaa. Käytännössä pudotussarjana, koska sä et pysty muuten tekemään sitä. Joo. Sehän oli se cell expansion protocol. Välittyy niin satelliittisolujen. Se oli paljon voimakkaampaa tuossa. Siitä oli joku, se oli just siellä Tampan yliopistolla tutkittu. Mä en tiedä miten nyt silleen, mutta siitä on kuitenkin... Mä oon käyttänyt paljon ihan sen takia, kun se vaan tuntuu yksinkertaisesti ihan älyttömän hyvältä tiettyjen lihanryhmien kohdalla. Ei siis sehän on. Sehän on. Ja sitten se reaktiivinen pumppi siitä, se jälkikäteispumppi on ihan hillitön. Ja, mutta tuosta löytyy, mä oon tavallaan tehnyt niitä havaintoja vuosien aikana, aina kun jossain on verrattu sitä, että onko sulla venytystä vai ei. Joo. Niin se venytys tuntuu aina olevan hyödyllisempi ja se, silloin just siinä longitudinal muscle growthissa se on niin kuin spesifisesti se, mikä just aiheuttaa sen. Sitten se satelliittisoluaktivaatio niin ilmeisesti tulee kaikkien voimakkaammin nimenomaan siinä eksentrisessä ja venytykseen menevässä kuormituksessa, mitä seuraa konsentrinen supistus. Ja sitten se pakulskin, se SEPP-protokolla, eli cell expansion protocol, mikä on siinä MI40X, mikä nyt onkaan. Eli käytännössä se, että sä teet vaikka 18 hauiskäyntä vinopenkissä, sitten sä jätät sen sinne venytykseen ja jännität sitä hauista sen 20-30 sekkaa siellä ja sitten sä pudotat painoa ja jatkat uudelleen ja teet sen kolmisen kertaa. Niin se oli sellainen, millä ne olisi ollut todella voimakasta lihaskasvua ja ihan huomattavasti merkittävämpää kuin sillä, että jengi teki vaan normitekniikalla vai miten se meni. Eli mulla ei ole mitään yksittäistä lyhyttä vastausta, että siellä tapahtuu jossain Z-diskeissä tai tällaista, mutta se on sellainen ehkä että siitä on paljon yksittäisiä tidbittejä löytyy ihan kirjallisuudesta ja sitten esimerkiksi ne Wilsonin podcastit kannattaa kuunnella. Et se selittää siellä aika hyvin, että se on kirjaimellisesti just se kuormitetussa venytyksessä käyminen, jota seuraa konsentrinen supistus, mikä aktivoi sitä satelliittisolujen luovutusta sieltä ja sitten lihaskasvua. Sillä voi olla niin kuin hyperplasia vaikutustakin sitten, silleen pienessä määrin. Ja se ei ilmeisesti, toi sama efekti ei hirveästi esiinny silloin, kun ei käydä venytyksessä. Että se venytys on tosi tärkeä, ja et se, sen takia mä oon siitä puhunut niin paljon. Ja se on, että kannattaisi mun mielestä aina olla, koska en mä nyt tiedä, onko näillä asioilla sitten jotain, saanko mä nyt sillä enää grammaakaan lisää lihasta, vaikka mä tekisin niitä kuormitettuja venytyksiä versus se, että mä tekisin pelkkää tiedätkö, keskitettyä hauiskääntöä, mikä on pelkkää lyhennetty supistus. Mutta se on silti sellainen, että ehkä sen datan perusteella, mitä tuosta nyt eri lähteistä löytyy ja on niinku porukka muuten saanut hyviä tuloksia, niin mun mielestä kannattaisi aina vähintään jonkun asteinen venytyksessä lihasta aktivoiva liike olla siellä. Eli rinnalle se on joku flyssi, etureisille se olisi joku sissikyykky, takareisille se on suora jalo maastaveto, selälle se on mikä tahansa ylhäältä tuleva veto, sellainen latsit venyy siinä yläasennossa. Olkapäille se on vähän hankalampi itse asiassa. Siellä on tämä Neumeier-vipareita sivudeltseille ja takaolkapäille ei oikein edes pysty, että se tee yksi käsi kerrallaan. Etuolkapäät vähän sama homma. Et niille ei mun mielestä ole niin paljon. Sitten pohkeille ihan selkeä, donkipohkeet. Ehkä jopa siistin pohkeet, kun vaan käy siellä venytyksessä. Mitäs muuta näitä nyt oli? Hauikselle se on se vinopenkki hauiskääntö tai yhden käden talja hauiskääntö selän takaa. Ja sitten ojentajille se on mikä tahansa sellainen niskan takaa tehtävä ranskalainen. Se on pystyssä. Jep. Eli joku sellainen liike siellä, niin sä ainakin aktivoit aina sitä siinä mahdollisimman pidentyneessä venytetyssä asennossa kuorman kanssa. Jolloin jos tuosta on jotain hyötyä, niin kuin siitä varmaan voi olla, niin silloin senkin saa. Intermediate tässä on treenaa. Treenaaminen tiukasti kuin ohjelmarungon mukaan. Versus treenaaminen vapaasti kovaa ja treenattavat lihasryhmät päätetty lähinnä fiiliksen palautumisen mukaan. No ei kai tuossa tarvitse hirveästi arpoa, mutta tässä on järkevämpi tapa toteuttaa systemaattista kehitykseen tähtäävää niin kuin harjoittelua. Kun jos ylipäätänsä se olisi eri asia, että jos olisi vaikka treenattavat lihasryhmät noudattaisi jotain selkeää kiertoa, niin.
Ja siinä saattaisi olla jopa jotain painotuksia tollaisia. Ja sitten sä vaan päättäisit päivän kondiksen perusteella, fiiliksen perusteella, mitä minkä, sä teet. Niin, mitä minkä tyyppisen harjoitteen tekee tai niin. Harjoituksen tekee kyseiselle lihakselle. Koska se on silloin semistrukturoitu, mutta tollainen, että sä päätät fiiliksen mukaan... Saliaulassa, niin että mitä mä tänään treenaan, minkä lihasryhmä, niin, ei ole hyvä. Voit asia. Kuvitella, siellä on rintahauis 6 kertaa viikossa. Joo. Niin kuin joku olikin tuossa kommentoinut, niin se... Joo. Siis sehän, just Jonne tekee sen rintahauistreenin 6 päivää viikossa, niin ei varmasti kehity kauhean hyvin. Kyllä todellakin se treenaaminen tiukasti, tai ainakin sanotaan, jos ei nyt välttämättä joko kerran niin tiukasti, tai sanotaan joo tiukasti ohjelman rungon mukaan, mutta niin sitten ne yksityiskohdat siellä ohjelman sisällä niin voi olla sellaisia valittavissa olevia elementtejä kyseiseen harjoitukseen, kyllä se tietty kiertoa pitäisi noudattaa, ja sitten jos siellä on tavallaan tiettyjä systemaattisia, niin kuin eroavaisuuksia eri treenejä välillä, että ne toistuisi siellä sitten. Koska kyllähän tuommoinen ohjelman noudattelu, ne hyödyt tulee siitä, että me pystytään noudattamaan sitä samaa ohjelmarunkoa, sitä tiettyä mallia, millä me ollaan lähdetty viemään, niin mahdollisimman pitkään. Joo, joo. Joka kerran niin kuin tavallaan ne muuttuu ja liikaa siinä, ja, niin se on huono asia. Ja ylipäätänsä näissä on se, että jos sä vaan meet salille ja raivoot siellä tyyliin silmittömästi ja päättömästi, niin sä kehityt jonkun aikaa siitä. Mutta se on hyvin epäspesifinen se ärsyke silloin, se on vähän niinku kaikkea paljon ja tolleen noin. Ja se toimii varsinkin aloittelijalla ja kyllä se varmaan intermediate-tasollakin johonkin pisteeseen. Mutta mitä pidemmälle se treeniura menee, niin jotta sä saisit mitään lisäkehitystä, niin sen pitää olla aika spesifinen sen ärsykkeen. Joo. Ja sitten mielellään, kun se ei tapahdu edes yhdestä treenistä se kehittyminen, niin sulla pitäisi olla aika spesifinen se ohjelman tavoitteen, että sä saat siitä jonkun pienen lisäkasvun vielä jo pitkälle vietyyn fysiikkaan. Just näin. Ja itse asiassa tuollahan oli sivun alussa oli joku Atukka kysynyt ihan käytännössä sama asia. Onko mielestänne tarkan treeniohjelman noudattaminen välttämättömyys kehitykseen? Ei se ehkä välttämättömyys varsinkaan aloittelijalla, mutta käytännössä kehittyy paremmin, jos noudattaa. Joo, vähintäänkin jotain struktuuria, jotain sellaista. Ei tarvi olla joka fucking ikinen toisto tai tollainen plotattu etukäteen johonkin Exceliin. Ei toistotasolla ei välttämättä, ei. Koska ne on sitten semmoisia, mitkä saattaa päivän kunnon mukaan vaihdella ja niihin ei välttämättä pääse. Sä et voi nyt päättää, että mitä toistoa sä milläkin painolla tuut tekemään 2 tunnin päästä, kun siellä on monta muuttuja, mikä voi vaikuttaa sen suorituskykyyn. Aloittelija pystyy. Aloittelija pystyy. Koska sillä jopa hyvän tai huonon päivän välillä niin se on kehittynyt riittävästi edellisestä treenistä, että se pystyy jopa huonona päivänä tekemään sen tavoitteensa. Niin sitten aloittelija on niin kuin äärimmäisen huono siinä, mikä on nyt tuo äskeisen, mitä mä sanoin, niin edellytys sille, että kun sen teknisen suorittamisen pitäisi pysyä samanlaatuisena, nyt jos sulla on jostain syystä vaan niin kuin sun suorituskyky ei ole sama tänään, mitä se oli vaikka kierto sitten. Mm. Silloin sä et yksinkertaisesti pysty toteuttamaan tietyllä painolla tehtyä sarjamäärää. Sen tekniikan kärsimättä. Mm, Jussi Lankinen kysyy, mitä mieltä kaverista nimeltä Callum von Moger? No, hauska tyyppi somessa ja itse asiassa ihan mun mielestä poikkeuksellisen hyvä classic physique. Mulle hajuvaa kuvata. Kilpailija. Se on se Aussi-kaveri, joka näyttää Arnoldilta naamasta, mutta ei fysiikalta. Okay, ja se esitti Arnoldin just siinä leffassa, minkä kuvassa. Okay. Se on ihan mukava tyyppi. Mä tapasin sen siellä Venisen coachilla. Sen ja sen kameramies, joka on tehnyt ne musat sille. Joo. Vahvoja Ausseja molemmat. No aina oppii taas uusia juttuja. Ei, mutta sehän on enemmän sellainen niin kuin some. Joo. Some-ilmiö, some-bodari, vaikka se on ihan oikeasti se on ihan hyvä kehonrakentaja todella. Ja silleen, mutta se on, et ei se ikinä kehonrakennuksessa pääsisi niin pitkälle kuin mihin se on jo nyt päässyt, että se on leffoissa niin, tolleen noin. Että se on naamasta aika arskan näköinen nuorena ja sitten se on hauska luonne ja tolleen, mutta se on esimerkiksi kapea harteinen, pitkä selkäinen. Se ei oikein, mun mielestä ei poseeraa kauhean hyvin lavalla. Mutta se on ollut, se on jossain VFF-liitossa voittanut jotain niin kuin ihan Mr. Universe. Seuraava kysymys, mennään eteenpäin. Onko miehellä kokemusta ponnistuspäänsärrystä ja miten sen kanssa tulee elää? Ei ole ikinä mulle ollut. Mulle koskaan ollut. Ei voida antaa tähän käytännössä mitään kontribuutiota. Siis mä oon kuullut paljon tosta, että jengillä tulee, mutta eikö se tule siitä, että ei, porukka ei hengitä? En mä tiedä. Siis mulla ei ole mitään käsitystä. Mä tiedän, mikä tuo niin kuin niin. Periaatteellisella tasolla on, mutta en ole, siis mä oon yhden kerran ollut todistamassa tuommoista, kun kaverilla on tullut siitä vuosia aikaa jo. Mutta niin kuin en voi osaa sanoa yhtään mitään tuohon. Ei ole kokemusta. Mä oon ymmärtänyt, että siinä on iso osa on se, että porukka ei oikeasti hengitä, vaan ne vetää hirveät paineet ja sitten ehkä niin kuin se aiheuttaa sen. Seuraava kysymys, Patrick Tuorin SST-treenityyli.
vääntää rautalangasta periaatteet tieteellisen puoli toteutu. Ei siinä ole mitään. Niin. Kuuntele se jakso, jossa me käytiin tätä klusteritreenausta läpi. Siellä selitetään tuo, että siinä ei ole mitään ihmeellistä. Ei. Se on yksi toimiva tapa monista toimivista tavoista toteuttaa siis klusteritreenausta. Joo, joo. Ehkä siinä on se, että se koko homma on eri pituisia, erilaisia yhdistelmiä, klustereita. No se kantava ajatus siinä on, että siinä tehdään se on monipuolinen klusteritreenaus. Joo, jep. Sitä se on. Että se on yksi hyvä tapa tehdä tämän kyseisen periaatteen. Ja siinä on myös se hyvä puoli, että se on tuollaisella kolmikirjaimisella ja monen lihaksikkaan bodarin boostaamana, niin se on sellainen, että se on riittävän tällainen jännittävä ja seksikäs tapa monelle muuten. Vähän niin kuin se, mikä siitä täytyy positiivisesti sanoa, että se on juuri tämän ehkä sen vaihtelevuutensa takia miellyttävä tapa toteuttaa niitä klustereita. Joo, se menee tosi nopeasti. Joo. Ja sitten siinä on tietty punainen lanka. Se pakottaa sen punaisen langan sellaisille, jotka muuten vaan vetää, että mikäs kolmikirjaiminen treeniohjelma tällä viikolla. Ja sitten eletään mielikuvitusmaailmassa, missä me saadaan käyttää vain 4 eri lisäravinnetta. No onhan helvetisti valinnanvaraa. Tämä olisi ollut kivampi kysymys, jos sanoi valita vain 2. Vain 2. Mä mietin itse samaa. Mulle riittäisi 3 esimerkiksi treenin jälkeen. Joo. Toki se oletus on silloin, että mä saan myös vetää intraa. Kato, tässähän on se, että jos palkkari on aivan eri... 4 eri lisäravinnetta ennen treeniä. En mä edes käytänyt. Tai totta kai sieltä komponentteja tulee, mutta niin mä voin heittää siis silleen, että mun ykkönen ennen mitä tahansa treeni on asetyyliälkarnitiini joka kerta, koska se ei ole piristävä, mutta se antaa fokusta. Joo. Ja asetyyliälkarnitiini on muutenkin sellainen, mä oon käyttänyt 10-15 vuotta sitä ihan päivittäin. Joo. Koska sillä on neuroprotektiivisia vaikutuksia, eli se noin 1500 mg päivässä, niin sillä on, se suojelee aivosoluja tuollaiselta ikääntymisen vauriolta. En mä nyt muista, miten se tarkalleen meni, mutta käytännössä eli näin. Eli asetyyliälkarnitiini. Joo. Sitten mä ottaisin jonkun aminohapon, siis BCA tai EAA, ihan vaan sen takia, että mulla olisi sitä verenkierrossa. Ja... mutta täällä on nyt, täällä on sitrulliini, täällä on alaniini. Ei noin esimerkkejä. Joo, mutta huomaatko, täällä on yksittäisiä aminohappoja. Nyt ai mun pitää valita sieltä, niin se leusiini. Sulla on enää yksi jäljellä BCA jälkeen. Eli se on asetyyliälkarnitiini ja BCA. Niin, silloin se on 4. Siinä on 4 komponenttia. Selvä. Ei se huono. Ei se huono. Ei se koska huono. Täällä on mennä eritelty alaniini, niin on yksittäinen aminohappo, niin vedetään. Että tulee vähän haastavampi tästä. Periaatteessa joo. Mä haluan kohtaa vielä kilattaa kaverille. Jos se tolleen menisi, niin sitten mä ehkä mieluummin ottaisin vaikka... No kun täällä on. Mä ottaisin Vitargo, asetyyliälkarnitiini. Leusiini. Okei, tietysti nyt sä oot todennäköisesti aika samalla. Mä vetäisin tän niinku sitrulliinia. Se on kyllä toimiva siinä. Mä ottaisin jäätävän annoksen hiilaria, koska tässä ei saa käyttää treenijuomaa. Oliko näin? No ei täällä ole puhetta siitä, täällä on vaan niinku latari. Jos ei saa käyttää treenijuomaa, niin ihan sama homma. Ei siis treenijuoma kaikkein tärkein näistä. Mä vedän sitä niin paljon, että sitä dumppia ei tullut se reeni. Joo, joku 200 kammaa. Joo. Ja olisiko siinä jopa pikkasen hitaampi? Hiilari ehkä sitten siinä joku tyyli waximeistaan vastaava. Waximeissi voisi olla parempi niin kuin Vitargo, koska Vitargo vetäisi liian nopeasti. Se olisi jo siellä treenin lopulla. Joo, siis toi on hyvä pointti. Sitten jos... sitruliinia, waximeissiä, Vitargoa ja leusiiniä. Niin sä ottaisit niinku nopeeta ja hidasta. Mä ottaisin molempaa siinä, se pikkasen tasapainottaa sitä. Mä ottaisin itse asiassa vaan sitä waximeissiä hirveä mälli siinä, joku 200 grammaa. Sitten leusiini. Joo. Koska ei saada käyttää BCA tai EA. No saa, mutta se vielä 3 paikkaa. Ja EA, että ei voi käyttää, koska siinä ei, se on mahdotonta. Ei vaan 4. Joo. Niin se oli, ja varmaan ottaa, joo, asetyyliälkarnitiini ja jäikö mulle yksi sinne? No silloin se oli sitrulliini. Okei, no niin. Aika lailla samoilla mennään. Ja sit noin... treenin jälkeen on herra isolaatti. No mutta se on vielä defaulttina siellä. Oliko se? On. Tää on liian helppo. Liian helppo, joo. Otetaan sinne pois sieltä. Herraproteiinin lisäksi, niin jos saa 4 käyttää, niin siinä on edelleen hiilaria, koska meillä ei ole saanut olla treenijuomassa. Mä laittaisin nyt sinne kelpaisi mikä tahansa malto tai tuollainen. Sitten kreatiini, se on mulla vaan sellainen, että se on aina treenin jälkeen, mulla on iät ja ajat, treenin jälkeen vetää sen. Se lisää magnesium sitraatti. Se on se, koska se on mulla vähän pakko ollakin siellä.
Nyt saattaa joutua mennä takaisin tästä näin. Mä ehkä sen sitrulliini malatin sijaan mä vaihtasin tauriinin. Ei kun suola. Suola. Mä skippasin tarkoituksena. Kyllä, toi on itse asiassa totta. Toikin olisi aika kova. Natriumi voisi olla joo. Sitrulliini pois. Sitrulliini pois, koska se on mulle tärkeämpi sen pumpin kannalta se natriumi siellä ja se myös estää kramppailua. Ja jos mä saisin sinne vielä yhden, mä ehkä laittaisin tauriinin, koska se kanssa estää kramppailua. Et sä saa. Fuck. Se saa. Tämä on neljä. Mutta on kyllä niin kuin niin. Joo, mutta on ihan hauska tälle, että on niin kuin mielikuvitusmaailma. No. Joo. Eli siellä olisi sulla sitten palkkarissa, siellä olisi herra, se tulee automaattisesti neljä sen lisäksi. Otetaan vaan neljä yhteensä, se tulee vähän vaikeampi. Se olisi herra, sitten siellä olisi joku hiilarilähde, sulla olisi magnesium ja kreatiini. Joo. Toi on täysin, sä vastasit nyt munkin puolesta. Onko, no joo, en mä lähtisi tota sörkkimään. Ei, siis toi on aika hyvä. Joo. En lähde sörkkiin. Hei, sitten tää seuraava on tää, jonka tää on ihan helvetin pitkä tää. Jätetäänkö tää ensin? Ei jätetä, vaan me vastataan tähän. Nyt mä voin nimittäin, mä luin tän kyssari jo. Eli Elias Reijonen oli ilmeisesti kirjoittanut tällaisen kilometrin pituisen käytännössä kirjeen tästä. Tää on kyllä kirje, joo. Joo, eli siis kun se oli... Hyvä uttia peettä. Jaan ottaa asiallinen kaveri, mutta Unified Theory ja metsästävä Pubmed Intel ja palataan siihen myöhemmin. Ei palata. Tämä oli mun vaan tällainen hyvin nopealta kädeltä tällainen. Niin kuin, että ehkä päällimmäisenä se, että se on vaikuttanut monen vähemmän asiallisen nettikirjoittelijan joukossa niin kuin asiallisemmalta poikkeukselta, mutta silti ehkä just tällainen, että kun tässäkin se on kirjoittanut kilometrin pituisen vastauksen johonkin siihen, kun me oltiin käsitellyt. Mä ainakin luen netistä mitään, niin mä en ymmärrä. Niin se, se kysyi sitä väitettä, niin, siitä salitreenillä ei voi ajautua ylikuntoon, niin sitten se on tässä niin kuin hirveä mun mielestä siitä, että me ollaan nyt käsitelty sitä ikään kuin se olisi hänen mielipide. Mun mielestä me ei käsitelty Me käsiteltiin pelkästään sitä väitettä. En mä olettanut, että tämä olisi hänen väitteensä. Koska sehän nimenomaan se kysyi näin, että mitä mieltä olette väitteestä. Ja sitten se heittomerkeistä tämä, että salitreenillä ei voi ajatua ylikuntoon. Joo. Eli nyt tämä oli väärinkäsitys siinä mielessä, että me ei missään vaiheessa oletettu, että Elias Reijonen olisi itse väittänyt näin, vaan se vaan kysy kysymyksiä ja sitten me käsiteltiin sitä väitettä siinä paljon. Ja mun mielestä se väite itsessänsä, että salitreenillä ei voi ajautua ylikuntoon, niin se on tyhmä. Mm. Et ehkä se hakikin sitä tällainen, niin, koska se on mun mielestä aika hazardi väittämä. Onko tämä pointti nyt se, että... Että me ollaan... Me käsiteltiin ihan yleisellä tasolla. Joo. Koska se väite oli niin... Se on vähän tavallaan absurdi, etteikö niin kuin hermostollisesti raskasta treeniä harjoittamalla voisi ajautua hermostolliseen, eli punttireeniä, mitä tuo... Käytännössä tehdään niin kuin tietyllä toistoaloilla tai niin kuin tietyllä painolla ykkösmaksimista hermostollisella alueella hyvin lähellä sitä, tai sitten käytetään erikoistekniikoita. Et siellä punttireenissä ilmestys ne elementit, mitkä on kasvattava reeni. Mun mielestä se jossain tässä mainitsi, että ilmeisesti joku toinen taho on väittänyt näin. No voi olla, niin. Mutta ei se ole merkitystä, vaan mehän käsitellään nimenomaan sille, että se koko väite on täysin järjetön, etteikö hermostolliset kuormat ole lennäkosioitu hermostolliseen ylikuntoon. Joo, eikä mä en missään vaiheessa olettanut, että olisi tämän tyyli. Joo, en mäkään. En mulla tule semmoista oloa edes siitä kysymyksestä, että se olisi tämän kyseisen kaverin niin henkilökohtainen mielipide. Joo. Ai niin, täällä ei ollutkaan mitään kysymystä. Ei, kun se vaan niin, halusi korjata muun muassa tämän Unified Theory ja metsästävän Pudman intoilija, mikä oli ihan, se oli nyt ihan niin kuin kieliposkessa heitetty tällainen niin kuin, vähän niin kuin lyhyen ulkomuistin mielikuva, mikä voi hyvin olla väärässä. Mä en ole niin suuri ihmisasiantuntija, että mä olisin aina ihmisistä oikeassa. Joo, kyllä näin juuri. Mutta ei ole pahoittelut, ei ollut tarvitse. Joo, ei. Olisiko tässä? Hei, nyt mulla on jauhettu pitkään niin pitkään vedetty. Pitkään, niin tämä olisi tällä erää paketissa. Ja nyt kun tämä ilmestyy tässä, mä en ikinä muista, että käytätkö sä kalenteria niin paljon, että jos sulle sanoo vaikka viikko 32, niin sä tiedät, mikä päivämäärä se on. En. Siis kun mä en ole ikinä ymmärtänyt, kun mulla aina jossain, no olisiko viikolla se ja se, mä olisin, mikä vitun päivämäärä se on. Kun mä en... Alkoi jo tuolkaa kelaa tammikuun, eka viikko yksi, sitten kaksi. Tai toinen, mullahan on ongelmana myös se, että jos sä sanot mulle huhtikuu, mä en tiedä monet. Sä tiedät sen numeron. Mä tiedän sen numeron. Sun pitäisi sanoa mulle, että vaikka 3.6. Niin mä oon heti, okei, 3.6. Koska mä en ikinä ole yhdistänyt näitä jotain. Mä tiedän tammikuun, että se on ensimmäinen. Helmikuun on toinen. Opettelet sen vanhan lorun, sen lintuloru, pääskö se sitä päivää? Ei vaan, mä joudun käymään sen läpi. Jos joku sanoo vaikka niin kuin syyskuun, niin mä lasken sormillani niin tässä samaan aikaan. Tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elä, syys. Sormella kuukausia. Niin se on 9. kuukausi. Joo. Mutta sen takia se on helppo, kun sanois vain, että joku 9.
Niin. Eikö se ole niinku loogisempaa? On se loogisempaa. On se loogisempaa. Joo. Ja sitten niinku joulukuun ja marraskuun, ehkä lokakuunkin mä vielä muistan, mutta ne mitkä siinä on välissä, niinku 3-9, niin mä en muista joo. niitä. Niin, no joo. Onko kesäkuun 6. kuukausi? On. Nyt puhuu sama kaveri, joka nauttii sitä kehorikosta älyllisestä haasteesta, että miten saada 13 grammaa lisää lihasta edes vuoteen. 12 kuukautta vuodesta vahtaa ongelmia. Mikä mones kuukausi tämä on? Onko kesäkuussa numero 6? No, niin, mutta kun mä en nauti siitä, mistä, ei se ole mun mielestä älyllinen haaste opetella noita ulkoa. Ei, no eihän se olekaan, mutta sen nyt sitä ei osaa ulkoa, saattaa laittaa muut miettiä sun älyllisestä kappaleesta. No se on totta, mutta se ei haittaa mua. Mä päätin ihan vaan huvikseni vaihtaa sen, kun on ollut toi Cycle Diet-systeemi. Mä vedin eilen ihan minimirasvatankkaukseen. Okei. Paljon parempi olo. Ja se on vaan mulla, että se koppa vetää sitä hiilaria. Minimirasvatankkauksia. Siis mä tein sille... Eli maksimi hiilaritankkauksia. Siis mä en laskenut hiilareita silleen joo. absoluuttisesti. Että kyllä mä sen avaut pystyn arvioimaan, että johonkin 1 500–2 000 väliin siinä pääs. Koska mä saan sitä vedettyä tosi hyvin. Okay. Siis hiilari menee mulla alas ihan hulluna ja vatsa vetää sen läpi ihan eri tavalla kuin rasvan. Joo. Ja mä katsoin vielä silleen, että mä en käyttänyt mitään ruoka-aineita pääsääntöisesti kuin sellaisia, missä oli alle 1 gramma rasvaa. Joo. Ootko löytänyt tällaista? Lidliin on tullut juustosämpylä, Lidlille tehty juustosämpylä, jossa on 0,7 grammaa rasvaa. Ja se on hyvä se sämpylä. Okay. Se on vähän neliskanttinen, mutta siinä on ihan... Onko se sieltä valmis hyllystä? Niitä semmosia niin kuin... Ei vaan, se on pussissa. Okay. Se on 350 grammaa, siinä on joku 5 kappaletta niitä. Niin... mä en tajua, miten ne on saanut niin hyvän sämpylän. Siinä ei ole tosiaan mitään emulgointiainekikkailuja. Tämä ei mene ihan nyt siihen sun haarukkaan. Tässä on 3,3 muistaakseni rasvaa Lidlistä. Ai tolla! Mä näin ton joskus. Mä meinasin ostaa, en ostanut. Nyt kannattaa, koska nämä häipyy taas kohta. Okay. Näitä ei taas vuoteen vissiin ei tuossa tota, ainakaan Sörkän Lidlissä on näkynyt. Eli tollainen rahkakakku. Tämä on joo, omena rahkakakku. Sitä tämä on normi, niin kuin naturelli rahkakakku, joo, mikä on myöskin makea. Joo. Niin nämä on ihan saamari hyvin. Olen aina, kun se, näillä on joku alppiteema siellä aina. Mm, se tulee vissiin, onko se nyt pari kertaa vuodessa, en tiedä, mutta en mä useimmin nähnyt. Nyt mä hamsterasin näitä kaikki, mitä hyllyt oli. Joo. Niin näissä on ihan hyvät päiväkset, sillä kestää pari viikkoa tyyliin. Ja tässä 3,3 rasvaa. Maistuu ihan saamari. Kyllähän se mullakin oli. Tai huomenapiirre, niin, semmoinen juustakakku. Joo. Kyllähän se mullakin olisi mahtunut. Mutta mä kelasin silleen, että kun mä tein sen sillä Cycle Diet, ideologialla muuten. Joo. Eli mä syön täysin nälän mukaan rajoittamatta ruoan määrää, mutta nyt mä tein sen niin, että mä vedin niin vähän rasvasista lähteistä kuin pystyin. Joo. Ja sitten ihan siellä lopussa niin mä tein silleen, että kun mä olin varmaan vetänyt koko päivällään maks 50 grammalla rasvaa, joo. niin sitten mä sallin itselleni sellaisen, että mä tein vähän rasvasia muffinsseja siitä valmis jauhosta, missä on 2,3 joo. rasvaa muistaakseni 100 grammassa, se on 300 grammaa sitä okay. jauhoa. Ja siihen mä laitoin vettä ja omenasosetta, mikä teki siitä sen, niin kuin sen että mä en laittanut öljyä siihen. Ei paha. Ja se on helvetin hyvä. Ihan saatana hyvä. Ja omena palasi sinne muffinsin sisään, niin se on niin törkeä hyvää. Ja sitten sun itse suosituksesta, niin raesokeria siihen et päälle. On. Ja sitten vähän tuota kanelia siihen joo. päälle. Oli hyvä. Mutta siis se, mikä siinä on jännä, niin kyllä siinä on joku juttu, kun on vuosikaudet tehnyt niitä, sanotaan vähärasvasia hiilaritankkauksia. Ja vaikka mä vedin 2 vuotta putkeen niitä Cycle Diet-tyylisiä, että niistä tulee rasvaa. Kaloritankkauksia. Niin, kaloritankkauksia. Niin mulla on aina vähän jotenkin vatsalla hankalampi homma siinä sen rasvan sulattamisessa. Että nyt mä melkein veikkaisin, että mä saatoin saada lähelle, en nyt ihan samat kalorit, mutta enemmän hiilaria ainakin. Enemmän hiilaria, ei lähellekään yhtä sellainen tukala olo vatsassa. Mulla on ihan samat löydökset, kun mulla on se vielä, että mä tarvitsen sitä hiilaria paljon. Joo, mä en edes päässyt täyteen tolla. Mä katsoin siis silleen, että mä vedin varmaan 1 700 hiilaria, ja nyt mä oon silleen, no on tää täydemmän näköinen, mutta ei tää vieläkään täys ole. Mulla oli nyt, mähän olin ihan älyttömän tyhjä, mutta ton Expo jälkeen, kun ton sama homma. Jälkeen. Siis kun mä olin niin. Siis mä olin, niin mä katsoin, että mä söin, niin mä huviksen nyt laskin sen. Ja valtaosalta tuli toki hiilaria, mutta vedin sen vähän yli 19 000 kilokaloria, niin tuli täyteen, mutta ei ollut semmoinen, tiedätkö, niin kuin, ja nyt on jo tyhjä, joo. aivan tyhjä. Joo. Eilen kävin reenaamassa, mikä päivä eilen oli?
Keskiviikko. Keskiviikko, joo. Mä tankkasin maanantaina. Joo, joo. Tyhjä. Mut siis toihan on sellainen, että mä ajattelin, että mä vedän ainakin joka toisen kerran tällä hiilaresetillä. Koska se on kuitenkin, siis mä en uskalla vetää takaisin siihen, että mä teen pelkästään näitä vähärasvaisia tankkauksia, joo, koska siitä on selkeästi metabolisia hyötyjä ja sellaista niin kuin kroppaa freesaavaa hyötyä mulle niistä, että tulee myös niitä rasvaa sisältäviä, joo, tankkauksia, koska mä aikanaan tein aina näitä vähärasvaisia. Mä, näillä kroppa ei jaksanut läheskään yhtä hyvin, joo, varsinkaan jos kisadiettiä veti. Niin siitä, et siitähän sen näkee kaikkein konkreettisimmin. Joo. Mutta nyt mä ajattelen, mä vedän ainakin tällä, että sen varsinaisen joka kerta sen cycle diet tankkauksen sijaan, niin mä vedän nyt joka toinen kerta näitä, koska paljon freshimpi olo. Ja, joo, ja sitä sille, kahta eri tankkausta. Joo, eli toinen on sellainen ihan vähärasvainen hiilari, maksimihiilaritankkaus, ja toinen on vaan maksimikaloritankkaus. Noniin. Ja tämä vaikutti helvetin pätevältä tällaiselta, niin että ensimmäistä kertaa pitkään aikaa. Huomaatko, mitä sä taas teet, että sä uskallat? 10 vuotta sitten ei olisi. Olisi menty Aapelin ohjeiden mukaan. Joo, olisi menty, joo. Mutta toisaalta mä vedin sitä kyllä 2 vuotta aika lailla silleen. Mutta joo, ja treenisysteemi, niin kuin puhuttiinkin jo vähän, mä oon tykännyt taas tosta, kun mä oon vetänyt sitä 3+3 jakosta, että siellä tulee aina se, että esimerkiksi tänään mulla on rintaselkä, niin se on silleen, että rinta tulee 6-18 suorisarjoilla perusliikkeillä, ja superina niiden kanssa selkää, sellaisella väärin treenaamisella, niin, eli metabolis-funktionaalista pitkää sarjaa. Se on niitä hämärillä liikkeellä. Itse tapailut tämän kyynärpään kanssa, kun se ärtynyt toi, kun mä sen kolautin siihen kaapiin. Joo. Se on niin kuin tosi pahaksi mennyt kyllä nyt. Että sattuu kaikki ojentaminen. Kaikki, siis ojentaminen. Niin, jopa niin, ilman vastusta nyt. Että nyt pitkästä aikaa oltiin vähän buranakuuria, jos katsotaan, jos se auttaa se höllännyt rasitusta sieltä. Joo. Mutta just kun sai tuon solisluun kuntoon, seinään vaivaan, niin sitten jotain tämmöisiä pikkuja. Jotain aina paskana. Joo. Mutta toivotaan, että se nyt alkaisi niinku tulee lähiviikkoina kuntoon, että pystyisi niinku punnertelemaan kunnolla. Se on vähän... Mullakin alkaa kisan valmistautuminen kohta puoliin. Niin, koska sä vedät sinne NFN Elite Pro-kisaa näillä näkymiin. Hetken mä katsoin, että tuossa niinku kesäkuun lopussa pitäisi varmaankin siitä olisi 14 viikkoa. Joo, sulla se on varmaan hyvä aika käyttää siihen. Niin. No siis lyhyemmässäkin ajassa ehtisit oikein hyvin, mutta se on sellainen, kun tavoittelee vähän niin kuin rapsakampaa astetta, niin se on parempi, että on aikaa vissiin. Joo. Mutta eiköhän me olla he valmiita. Kiitos taas kyssäreistä, kiitos kommenteista ja tykkäyksistä. Käykää tykkäämässä ja kommentoimassa ja kysymässä edelleen. Hmm. Et me otetaan pari viikon sisällä uusi setti. Joo. Keksitään silloin jotain kivaa. On meillä näitä aiheita hiljalleen kertynyt silleen, että aina jotain keksitään. Jos ei keksitä, niin sitten puhutaan pelkkää paskaa. Niin, tai ollaan 2 tuntia hiljaa. Naputellaan pöytää tälleen. Hyvä, kiitoksia hei ja ensi kertaa.